No niin, otas käsi pois housusta, korvat hörölle, mulla on sulle tärkeät asiaa. 24. päivä toukokuuta, eikä nyt tiistaina, alkaa mun kuukauden mittainen live-lähetys. Kyllä live-lähetys, joka kestää mahdollisesti jopa 31 vuorokautta non-stoppina. Mikä vitu juttu tää on? Oh, anna kun mä kerron sulle. Tän shown löydät testoriginal.com-verkkosivulta. Live pyörii koko ajan. Tiistaina alkaa ensiksi 24 tunnin live-lähetys. 24 tunnin live-lähetyksen jälkeen alkaa kello pyörimään. Ja jokaista uutta seuraajaa nähden, kellon tulee lisää aikaa. Ja jokaista subausta nähden, kellon tulee vielä enemmän aikaa. Elikkä mitä enemmän ihmistä alkaa seuraamaan ja tulee sille kyseiselle kanavalle, sitä pidempää show jatkuu. Tiettyjen subausetappien välein mä joudun aina tehdä ja suorittaa jonkinnäköisiä tehtäviä. Yksi ensimmäisistä tehtävistä on se, että mä ostan McDonald'sista 100 juustohampurilaista ja mä lähden antelemaan niitä tuolla Florianopoliksen keskustassa ihmisille, josta tulee aikamoinen meininki. Eli me lähdetään toteuttamaan kaiken näköisiä tehtäviä, ja mitä pidempään tämä show jatkuu, sitä rankemmaksi nämä tehtävät muuttuvat. Hampurilaisten ostosta, lävistysten ottamiseen, tatuointiin, jonka te yleensä päätätte, minkä tatuoinnin mä joudun ottamaan, brassijutsuottelua, nyrkkeiluottelua, mä joudun ostaa auton ja lähteä roadtripille, multa leikataan lopuksi jopa parta, kulmakarvat pois, ja mä joudun viettää vuorokauden kodittomana tuolla Florianopoliksen keskustassa, joka nyt on itsestään jo aika vaarallista, nimittäin sieltä tulee aika nopeasti cracknistelta puukosta, kun ne näkee, että mulla on iPhone kädessä. Eli vuosisadan show on tiedossa. Tehtäviä on kuitenkin lukuisia ja nämä tehtävät sä näet testoriginal.com-verkkosivulta. Siellä on koko tehtävälista. Kaiken näköistä sekoilua tulee olemaan, hauskaa tehtävää, ihan kasuaalia tehtävää, vaarallista tehtävää, kivuliasta tehtävää. Yksi tehtävistä on se, että mut puetaan transuksi ja mä joudun lähteä tonne liftaamaan, joka on aika sekopäistä touhu esimerkiksi. Elikkä vuosisadan show on tulossa. Minä hetkenä hyvänsä, että voitte vaan avata tän mun live-lähetyksen ja katsoa, mitä mä teen. Jopa yöt, kun mä nukun, niin mä joudun kuvata. Ainoat hetket, jolloin ei kuvata, on kun mä käyn paskalla, suihkussa. Enpä tiedä, miten tuota seksiä tullaan harrastamaan. Joku kikka senkin varmaan keksitään, mutta kaikki selviää ajallaan. Tervetuloa live-lähetykseen. Kerro tästä kaikille. Ota tää klippi, tallenna se ja lähetä vaikka Instagramissa sun friendille, jaa tätä konseptia. Sä voit jakaa tätä ideaa ja tätä linkkiä esimerkiksi sun kaverille WhatsAppiin. Mitä enemmän ihmisiä sinne tulee, sitä pidempään tää show jatkuu, sitä rankemmaksi tää show menee. Eikä kaikki ihmiset voi hypettää, supporttaa tätä jatkuvaa live-lähetystä Big Brother-tyylisesti ja vaan kertomalla sitä kavereille, joten tiistaina alkaa, katsotaan kuinka pitkään show jatkuu, mitä kaikki me joudumme tekemään, kuinka pahasti mulla tulee päänuppi hajoamaan, koska se on psykologisesti aika helvetin rankkaa, kun sä tiedät, että koko ajan joku kattoo sua, en pysty edes nukkumaan rauhassa. Aamustondikset tulette näkemään sinne päin, eli nähdään livessä, eikä siinä sen enempää, että show must go on. Original cast episode number 19, ja tänään meillä on Rantasen Niilo vieraan. Tervetuloa Original castiin. Tervetuloa, tervetuloa. Kiitos Timo. Mikä tää juttu on? Sulla on elämysristeilyt. Mikä tää elämysristeilyhomma on? Tai let me know. No tää elämysristeilyhomma. Sä niinku teet koko ajan kaikkea uutta. Mä haluan vähän kysellä, että meillä on kuultu niin paljon viime päivinä, että sua saa laittaa yhtäkkiä jotain padelhalleen pystyyn, nyt sulla on jotain saunalauttaristelyhommia, jätkä pistää niin kuin haisee ihan huolella, herra jees. Mikä tämä elämysristely on? No tämähän on niin kuin varmaan kaikki lähtöisin alun perin siitä, että mullahan on kato ADHD. Ja tiedät, minkälaisia ihmisiä ne on. Pakko tehdä koko ajan jotain ja pakko olla niin kuin 100 rautaa tulessa. Ja tietyllä tavalla se on voimavara, mutta tietyllä tavalla se totta kai ADHDsta on myöskin varmastikin ollut niin kuin haittaa mun elämässä ja näin poispäin, mutta on sitä myöskin hyötyä, kun se saa käyttää oikein. Ja mulla se on nyt tullut niin kuin tällä aikuisijällä ehkä tommosena niin kuin hyötyä on tullut siinä, että toi toimeenpanokyky on aika kova, koska on nimenomaan tämmöinen impulsiivinen ja nopea toiminen jätkä, joka haluaa kaiken tehdä ja saman tien. Ja sitten kun
myöskin mä oon semmonen jätkä, että jos mä haluan kaiken tehdä saman tien, mä myöskin teen sen, mä en vaan puhu siitä, että mä haluan tehdä, vaan mä rupean heti toimii. Kyllä. Ja totta kai tämmöisellä niin kuin mentaliteetillä tavalla, niin puolethan menee aina vituiksi, kun rupeaa ilman kauheasti suunnittelua ja painaa vaan yhtäkkiä eteenpäin, niin voi mennä vaan kuin perseelleen monikin asia. Mutta tähän mennessä ollaan onnistuttu oikein hyvin, että tämä sali pyörii tosi hyvin, täällä on asiakkaat tyytyväisiä ja asiakkaat on tarpeeksi ja ollaan saatu paljon kehuja niin kuin siitä, että täällä on hyvä yhteishenki ja semmoinen tietynlainen, niin kuin, no se ilmapiiri on täällä hyvä, täällä on hyvät laitteet muut, tämä pyörii hyvin. No padelhalli-idea tuli sitten siitä, no itse asiassa hauskat tarinat nämä padelhalli ja padelyritys, meillä on kaksi ulkokenttää, kaksi sisäkenttää Valkeakoskella ja nämä itse asiassa elämysristeilyt ja tämä padelhallihomma. Molemmat on semmoisia aika niin kuin impulsiivisia, nopeita päätöksiä ollut, mitä mä en kadu sekuntiakaan, koska molemmat on lähtenyt erittäin hyvin tähän asti rullaa. Mutta padelhallihomma meni niin, että mun kaveri täällä Valkeakoskella, Kuparisen Kimmo, sillä oli Koskipadel-niminen yritys, jossa oli kaksi ulkokenttää, ja Kimmo sitten, mä sitten rupesin suunnittelemaan, että vittu olisi hienoa tehdä tuohon tuommoinen padelihalli. Ja no mä soitin Kimmolle sitten, että täällä on Niilo moro, että tunnettiin sillä lailla, tiedettiin toisemme nimeltä ja muuta ja oltiin vähän aika tehtaalla oltu samoissa hommissa. Mä soitin Kimmolle tuon Hakafoodin kahville, mulla on sulle hyvä idea. Kimmo on kans vähän semmonen erikoisseppä, että se ottaa kans niinku aika, se tarttuu niinku hommiin, jos vähänkään kuulostaa kivalta ja sen takia mä Kimmon kanssa halusinkin tehdä sitä. Kimmo tuli kahville ja mä sanoin, että mulla on tämmönen idea ja tämmönen, että tehdään tuohon Keriksen viereen tuommoinen padelhalli, että sehän tätä valkea, koska tätä puuttuu, täällä ei ole yhtäkään padelhallia, että otetaan se siitä ensimmäisenä haltuun, niin saadaan se myöskin niin, että silloin tänne ei helposti tule kilpailua eikä tuukkaa. Kimmo katsoi silmäpyöränä, söi viinerinsä loppuun ja sanoi, että ei vittu, että ruvetaan tekemään. Mutta mistä me saadaan halli? Mä sanoin, että en mä tiedä, että soitetaan nyt perkele Pest-halliin ja johonkin muuhun halliin ja no sieltä se lähti sitten tulee, me saatiin Pest-hallilta tarjous ja soitettiin kaupungille, että katakaa mettä tuosta, niin me lyödään halli pystyyn. Ja siitä kun me oltiin käyty kahvilla, niin 7 kuukautta me oli paljon halli pystyssä. Huhhuh, se on nopeata toimintaa. Joo, ja sitten tähän. Miten sitä elämysristely, mistä tämä idästä siirrytys? No tässä oli vähän samanlainen. Enemmän sun juttu, mä näen tämän enemmän sun juttuna, niin kuin mä jotenkin sellainen. No joo. Välillä istuttu iltaan, vähän juhlittu joskus, niin mä jotenkin ajattelin, että tämä on semmoinen Niilo juttu. No joo, tämä oli kans niinku tietyllä tavalla, tässä oli vähän samanlainen tarina, että mä haaveilin itse tänne Valkeakoskelle jossain kohtaa tämmöisestä saunalautasta, mutta sitten mä ajattelin, että saunalautta on vähän tylsä, että saunalautta pelkästään, tiedätkö semmoinen, tiedätkö minkälaisen kuvan sä saat saunalautasta? Se on kelluva pajamaja, missä on yksi vitu sauna ja sä hyppäät järveen siitä ja se on siinä. Joo. Ei semmoista. Mutta sitten mun yksi nykyinen yhtiökumppani Koivuohon Joona, joka sitten omistaa tämän niin sanotun saunalauttaristeilyt.fi tai saunalauttaristeilyt Oy, niin hänellä on Tampereella kaksi semmoista todella, todella tyylikästä saunalauttaa, vertikaali ja blackbox vertikaali. Mä oon nähnyt ne livenä, mä oon nähnyt, että ne on niin Suomen mittakaavaan yberhienoja, sitten oikeasti hienoja. Ja sitten Joona soitti mulle yksi ilta, että tuus Pikkoloon kahville, hänellä on asiaa sulle. Ja mä ajattelin vittu, että no totta kai mä tuun. No Joona sitten sanoi, että hei Niilo, että Tampereella, hei, tämmöisiä vuokrataan, että ne on koko kesän menee ja tämmöisillä hinnoilla, että miksi ei me tehdä Helsinkiin? Me tehdään Helsinkiin saunalautta. Se nimi vaihtui nyt sitten elämysristeilyksi ja elämyslautaksi, koska me halutaan brändää semmoinen niin kuin luksusmallin tyyli, tiedätkö? Että se, niin kuin, se heti niin, puhuttelee. Se heti, just, puhuttelee. Heti puhuttelee eri lailla. Mä katselen samaan aikaan näitä kuvia, niin mä näen heti, tämä on semmoinen, että jos mä haluaisin vaikka järjestää juhlat, tai tämä on semmoinen, mitä mä ajattelin, että jos mun firma pitäisi tapahtumaan tai pikkujoulut kaikille yhteistyökumppaneissa muille, tämä on semmoinen, minkä mä vetäisin heti. Just niin, näin. Tämä on just se, mitä mä ottaisin. Ja tässä tuli niinku yhdistettyä se, että jos ajatellaan, että me haluttiin niinku yhdistää semmoinen, on paljon jahtivuokraamoita, että sä saat vuokraa itsellesi jonkun hienon sandekki, joku prinsessin jahdi. Ja sitten me haluttiin niinku yhdistää tämmöinen jahti ja kokoustilat ja tämmöinen kelluva, niinku, tiedätkö, elämyslautta, eli yhdistää niin kuin monta asiaa samaa, että siinä on niin kuin kiva sit firmojen pitää pikkujouluja, kaveriporukoitten pitää, tiedätkö, synttäreitä, taikka, ja joku yritys voi viedä yhteistyökumppaneita asiakkaita merelle, ja silloin sen pitää ollakin vimpan päälle, ja tästä lautasta kyllä tulee semmoinen, että
että ei ole näillä leveysasteilla nähty vielä. Eikä teillä on Porealas tuossa yksi iso sauna, onko siellä kaksi vessaa, isot keittiötilat, ulkona terassia ja tuollaista baaripöytää, tilaa riittää. Mä tykkään tuossa, teillä on ikkunat tuosta saunassa, toi on kova juttu. Joo, me nostettiin se sauna sinne ylös sen takia, että me saadaan sinne kokous, koska nimenomaan me myydään tätä kuitenkin paljon yrityksille. Yritykset haluaa pitää siellä jotain palavereita ja virkkareita ja kaiken maailman muuta höpö-höpö juttua. Niin tai siis missään nimessä ne ei ole höpö-höpö juttuja, vaan kuitenkin tehdään niin kuin hommia näin, niin et saatiin niin kuin sinne nimenomaan siihen kokous- ja juhlatilaan saatiin tilaa sillä, että nostettiin se sauna sinne yläkannelle, koska tuossa on myöskin totta kai tärkeänä elementtinä on se suuri sauna, minne mahtuu 20 ihmistä, jos oikein tiiviisti vetää perseen vaste, niin me vietiin se sauna ylös, niin me säästettiin sitä alakerran kokous- ja juhlatilasta silloin aika paljon tilaa. Joo. Ja. Hyvän näköinen. Milloin sitä on valmis? No, viimeistään elokuun ensimmäinen päivä. Joo. Meillähän on siellä sun kanssa sitten heti jos oot Suomessa silloin. Mä lupaan, että heti kun mä tuun Suomeen, niin mä tuun buukkaamaan tonne meille. Sitten pidetään juhlat, kun mä Suomeen tuun. Niin mähän olin nyt... Nyt kun niin oli tämä Suomi-Ruotti-peli, niin mä olin siellä Tampereen päälautalla ja ekaa kertaa itse niin risteilemässä. Ja mulla oli vähän semmoiset ennakkoluulot, onko se nyt niin hienoa, että siihen kannattaa iskeä noin helvetisti massia. Mutta kyllä se oli ihan eri homma, kun sä olisit jossain, sä vuokraat joku räkäset saunatilat jostain vitun kellarista tai jostain, mökistä. Kun se, että sä pääset tiedäksä merelle. Tämä on se elämysjuttu, tästä on se elämys nimenomaan. Just se. Ja se oli vähän, vähän siistimpi juttu. Eikä se ole, että meidän varattiin jäikä sauna. Vai ei, kun meillä on tuolla lauta. Ja tiedätkö, niin, se ajetaan. Meillä oli naisia siellä ja sitten siellä meni on veneitä vieressä. Mä huudeltiin niillä ja just Pekka näin. Hukkui sitten sinne kännissä, mutta vittu se oli kyrpä muutenkin. Että just se siitä teki hienon, niin kuin, että nyt mä vasta itsekin hiffasin sen hienouden siinä, kun sä oot siellä merellä, siellä on takka, sä oot ylhäällä saunassa, menet siitä suoraan poreisiin ja sitten sä voit hypätä 4 metrin korkeudesta suoraan mereen uimaan. Se yhdistää niin monta semmoista hienoa asiaa, just tämmöisen niin kuin veneilyn, mereilyn, tämmöisen jahtivuokran, myöskin sitten nämä ylelliset ja premium-luokan niin kuin juhla ja tämmöiset kokoustilat, niin siinä oli, mä näin siinä niin kuin potentiaalia paljon ja myöskin sitten Helsingin päässä totta kai siellä ihmismassaa vitusti ja isoja yrityksiä ja näitä, niin sen takia se Helsinki on paikkana mun mielestä tosi järkevä aloittaa toi homma. Ja meillä on tarkoituksena myöskin sitten laajentaa tämä business niin, että saadaan moneen eri kaupunkiin, isoihin kaupunkeihin tämmöisiä lauttoja. Ja toivottavasti myöskin niin, mulla on ollut tuossa sopimuksia jonkun verran jo jutusteluja noiden tämmöisten hotellien kanssa, jotka on rannoilla, niin kuin rantahotellien kanssa, että saataisiin rakennettua hotelleille niitä lauttoja. Okay. He ottaa niin kuin se operoinnin ja tämmöiset sitten itselleen ja, cool. Ja pistetään sitä sitten hillot niin kuin split. Nice, toi on aika kova juttu. Äijä laittanut kyllä vittu haisamaan nyt ihan huolella. Toivottavasti emme perseille. Mua tässä vähän pelottaa, tiiäksä, kun on tämä maailmantilanne tämmöinen, mikä on. Sitten tämmöisen nopeana miehenä mä juoksen pankkiin heti käsi ojossa. Mä imasen tuosta joku 2-300 velkaa vittu ja kohtaan korot jossain 10%, niin tulee vähän mulle ja Aatulle tulee aika kylmä talvi. Joo, siis toi maailmantilanne ja tämä on se vaivannut muakin, että kun mä oon täällä, me ollaan täällä Mellunka kahdestaan. Tämä ei vaivaisi mua niin paljon, jos mä olisin Suomessa. Mutta mulla on vähän niin kuin semmoinen, että sanotaan, puhutaan teoriassa, kuvitellaan hypoteettisesti. Tämä ei ole muuta hyvää mainosta, kun mä lyön täällä nuuskaa huuleen, mutta ei se haittaa. Ei se ole kaikkein pahin juttu, tiiäksä. Joo, se on vaan teepussi, ei se oikeata nuuskaa. Niin on. Mutta teoreettisesti puhutaan, että vaikka Venäjä hyökkäisi Suomeen, niin mullahan olisi käytännössä vaihtoehto, että mä jään tänne piiloon, tiedätkö? Ja jos sä oot Suomessa se tilanne syttyy, et sä lähde Suomesta vittua, ei kellään ne vaihtoehtoja. Ne laittaa asia sun ohimolle, sanoo, että sä menet rintamalle tai mä ammutaan sut. Mutta mullahan on tavallaan se vaihtoehto. Ja aluksi mä ajattelin, vittu, fuck that, mutta en mä pystyisi vaan katsoa vierestä, kun tiedät, mun perhe ja ystävät tuossa on, en mä pystyisi elää sillä lailla. Ja sitten on vähän niin kuin se, että mä joudun lähteä täältä, meluja tänne yksin, mitä vittua se tekee, se ei tunne täällä oikein ketään. Joo. Työt oli töitä mulle, miten se tulee selviämään, kaikki, että olisin pieni sellainen stressi oli,
kun tämä tilanne alkoi lähteä. Mutta siis mä oon vaan miettinyt, että mitä enemmän murehdin, sitä enemmän mä teen haittaa itselleni, koska mä en voi mun murehtimisellä mitenkään vaikuttaa sen tulokseen tai mihinkään. Et ennen kuin se paska osuu sen tuulettimeen, mä haluan elää vaan normaalia elämää. Toki just mä laitellaan näin. Vähän rahaa sivuun varmuuden vuoksi, melluja ja tänne näin, mutta siis ei sitä kannata hirveästi, että kannattaa vaan elää, ei. Ja sit jos käy, niin sit käy, tiedätkö? Mä oon samaa mieltä, että mä oon samaa mieltä tuosta täysin, että Suomessa Suomen kansalaisten ja ihmisten, niin osahan pelkää tota niin, että ne sanoo tyyliin, että joutuu lääkäriin hakemaan unilääkkeitä, kun vitu, ei saa unta sen takia, kun pelottaa. Mutta tota niin faktahan on myöskin se, että se on hyvin pieni todennäköisyys ja se, että ei niinku kannata ruveta tässä kohtaa elää jo semmoista pelon sekaista elämää tuommoisen asian takia. Et sä kulje tuossa muutenkaan, kun sä meet pihalle, tiedätkö, jos se aurinkoinen keli, niin et sä sateenvarjo ota mukaan sinne, jos sattuu ruveta sataa. Murehitaan, että sitten semmoinen tilanne tulee ja eletään tähän asti niin kuin elettykin ja mun mielestä eletään tästä eteenpäinkin normaalisti, että turhaan sitä tässä kohtaa on vielä, kun ei ole mitään syytä periaatteessa siihen, että miksi täällä tarvitsisi pelätä tai mitään muutakaan. Se on ihan ajan hukkaa, kun sitten huomataankin joskus 5 vuoden päästä, että ei tarvinnutkaan tehdä mitään, niin mitä sitä nyt ressaa? Nimenomaan. Kuolema tulee, kun se uskaltaa jokaiselle meille. Niin, se kuolema tulee, jokainen meistä kuolee kyllä saatan. Mä itse asiassa kuolin tuossa eilen, mä käytiin DMT-buffo-seremoniassa. No mitä? Käällä nyt kerros nyt jotain sitten siitä, kun mä itse asiassa eilen YouTubesta jostain vitun, mä en tiedä kenenköhän toi se oli se. Mä luin niitä semmosia tarinoita siitä, mitä ihmiset on kokenut. Se oli yksi semmoinen hurja tarina, että joku väitti eläneensä ihan yhtä yksityiskohtaisesti niin kuin yhden täyden elämän. Ymmärrätkö? Mä en tiedä, oliko se totta, koska mulla ei ole kokemusta tästä tavarasta, mutta voitko sä sanoa, että voiko tämä olla mahdollista? Mutta semmoinen kaveri sanoi siellä näin, että se eli niin kuin yhden elämän ihan yhtä yksityiskohtaisesti kuin, no, niin kuin me eletään nyt. Ja sitten se heräsi takaisin omaan elämäänsä. Sä sanoit, että se tuntui 100 vuodelta, se eli sen elämänsä täysin siellä, ja sit se heräsi näin, ja sille friendit sanoi vieressä, että siinä meni 4 minuuttia, ja sä sanoit, että hän eli just äsken ihan tosi tämmöisen niin kuin yksityiskohtaisen elämän. Joo, ihan siis tollaista voi olla. Siis mäkin olin poissa, niin mä vaan aika kysyin, että kauma on ollut poissa. Meillä on se joku vartin. Mä olin poissa, niin kuin, tuntui, että olisi ollut vuosia veke. Niin kuin, oikeesti. Joo, ja siis se tunne, kun sä niin kuin havahdut, sitten vaan katsot, mitä vittu nyt tapahtuu. Sitten sä niin kuin, hetkonen, mä tiedän tämän paikan. Sitten mä tunnistan noin kasvot. Sitten niin kuin, sit alkaa mulla se pikkusormi eka tulee. Mä sanoin, että on mun sormi. Sitten mä niin kuin, ai tää keho. Issa. Ja sitten alkaa sellainen, niin kuin, että hetkonen. Niin kuin, että. Mut joo, se mitä mulle taas, no... Mä en tiedä, kuinka paljon näitä voisi kertoa, mutta siis no... Kyllä mun puolesta voi kertoa ihan niin, mitä vaan. Meidän ei tarvitse siis, mitään saatu. Ei, mutta kyllä sähän olit siinä, kun mä koin ekan kerran. Niin, taisin ollakin humsista. Mutta mä en ottanut itse kyllä. Ei. Ja oisin, siis sanotaan näin, että mä oon sen verran kokeiluhalunen ihminen, että mä olisin mielellään kyllä kokeillut, mutta pakko sanoa se, että mä oon myöskin sen verran, sä oot hirveän vahva täältä mun mielestä. Ja määhän taas en oo. Elikkä mä en uskalla tommosiin koskea. Esimerkiksi jos mä oon 2 kertaa nuorena, kun mä, totta kai kaikki tekee nuorena tyhmiä juttuja. No sulle se on arkipäivää, mutta mä muutaman kerran, kun mä oon polttanut pilveä 2 kertaa nuorena, niin molemmilla kerroilla mä menisin seota. Aika meni hitaasti, sydän meinas pysähtyä. Mä olin ihan varma, että tää räjähtää, että mä kuolen tähän oloon. Niin tietyllä tavalla mä en uskalla koskea tommosiin, koska mulla on aika heikko psyyke siinä mielessä, että mä kaikki tämmöiset niinku jutut justiin, tämä DMT ja sitten mitä näitä nyt on, joku perkeleen sieni tai tämmöiset, mä en näistä kauhean perillä ole, mutta jos mä näkisin jonkun näyn, tiiäksä, niin mä oon ihan varma, että mä olisin jossain pitkässä niemessä, jos keräisin kärpäsiä sen jälkeen joku loppuelämällisiä. Koska mulla on heikko psyyke, mä en pysty tommoseen. Vaikka mielenkiinto olisikin. Joo, siis siinä on ehkä jotain, varsinkin kun psyyken lääkkeitä tällaisena voi mennä yksi yhtä, mutta... Olen mä nähnyt kaikennäköisiä ihmisiä kokeilevan noita, mutta jos siis kyllä se pitää vähän tunnistella sitä omaa psykettä, jos tuntuu itsestään siltä, että... Mä tiedän sen, että mä niin, pystyn. Niin. Mutta muistatko sä silloin, kun mä tulin sieltä ekalta matkalta, niin mähän olin silloin masentunut, ja mun masennus loppui siihen ihan paskana, sä olit joo. Ja sitten sä vaan kysyit siellä, no mitä tapahtuu? Sitten mä vaan sanoin, että mulle vaan sanottiin, että mun pitää lähteä lentää niin kuin lintu. Että lennä vapaa niin kuin kotka. Mä sanoisin autossa sulle, mitä vittua tuo tarkoitti. Sitten mä aloin ymmärtää, että mun piti lähteä pois Suomesta. Vittu, tässä mä oon vittu. Että sen päivän takia tämäkin niin kuin tapahtui, että mä lähdin vaan niin kuin Suomesta. Et silloin mä olisin, että okei, mun pitää myydä kaikki, mun pitää vaan lähteä. Siitä se niin kuin silloin... Onko katsonut päivääkään? Ei, siitä mun elämä vasta alkoi.
Mielellä, se, ihan sit mielellä. Sitten vasta. Ja mä muistan, sulla valutimppa kyyneleet, kun me ajettiin kotiopäin. Joo. Ei, mä olin ihan paskat housussa siinä. Kun me ajettiin pois sieltä, siis ei silloin, kun me mentiin. Siis joo, joo, joo. Silloin, kun me lähdettiin pois, mä katsoin miestä näin, että kyynel oli siinä, että talinilla jotain aivan, talinilla jotain ihan käsittämätöntä. Mä olin, että ei saatana. Joo, se on ihan, siis eilen mä olin siellä taas ja tää oli varmaan mun joka ehkä, en mä tiedä, 14-15 kertaa, kun mä Buffon DMT vedän. Ajahuoskaahan mä oon kitannut monia, siis kymmeniä kertoa, mutta toi on niin vähän erilainen ajahuoskaversio, jos näin, se oli pikainen, mutta joo. Se mitä mulla nyt tuossa oli, niin siinä tuli taas se kuolemakokemus, se irti päässä, ego poljetti ihan nollin, ja oli itse asiassa tosi outoa, että mä oon nyt huomannut, mun keho taas toimii oudolla jutulla. Eilen mä kävin hamppareilla sen jälkeen, hamppareilla mä astuin normaalille. Sitten mä otin sokeria, mulla oli karkki, mä astin 100 grammaa karkkiin. Mä laitoin yhden karkin suuhun, mä sanoin, mitä vittua tää on? Et jotenkin niin kehossa jotkut dopamiinit tai serotoniit nollaan. Ihan sulle, ei vittu, mä jauhoin sitä yhtä karkkia, vaan niin ai saatana, tää on niin hyvä. Et niin kuin, jotenkin tommonen nollaantuu. Sitten tänään just tuossa tunti sitten nussittiin Mellun kanssa, niin siis seksi... Oliko ihan normi, oliko mitään erikoista? Ei, siis se koski mun munaa kerran. Mä olisin, että se ihan kuin joku Jumalan käsi ottaa sun munastakin. Se niin kuin, mitä vittu, mä olisin laukea jo siihen. Mä olisin niin kuin, Herra Jumala, niin kuin, että jotenkin kaikki tollainen hyvän olon tunne, niin joo. Kertaa 100. Niin kuin, mä tiedän, että yksi karkki maistuu ihan järkyttävän hyvällä. Mä malta oottaa, kun mä menen tänään pumppaamaan, että tuntuuko pumppikin, tiedätkö, niin kuin. Että sekin antaa hyvä olla tunteita, tiedätkö? Mä en tiedä sitten luokitellaanko DMT tai nää, niin onko se huumausaineita kuitenkaan. Vaikka me keskustellaan näistä aiheista, mä en niistä tiedä, koska mä en ole niitä kokeillut, enkä uskalla kokeillakaan. Mutta me ei millään tavalla yllytetä ihmisiä siihen, että me käy kokeilkaan. Sehän on mulla niin kuin uskonto enemmänkin, että mähän on itse asiassa mun uskonnon puolesta mä jopa haen asumusoikeutta täällä Brasiliassa, koska mä en pysty laillisesti harrastamaan ja harjoittamaan mun uskontoa Suomessa, jossa se on laitonta, ja täällä se on laillista, mä ajahuaskat sun muut. Et se just on ihan luokitellaan uskonnokseni, just se mun uskontoviisumin perusteella, niin kuin täällä on tavallaan. Ja sen takia mä halusin, koska kato, moni nuori jätkä, joka kuuntelee tätä, että tuntuu kato siltä, että Jumala ottaa munasta kiinni, nehän innostuu, että mistä tuommoista tavaraa saa. Niin, oli pakko niin se vaan sanoa niin, sen, joo, että me ei niin yllytetä ketään. Tai ei. No sun omia valintoja ja sä teet tässä, jos se on huvittu. Se on mun uskonto, näin, että ihan oikeasti. Esimerkiksi jos mä niin kuin sieniä syön ja näin, niin se ei ole sitä, että mä vedän sieniä, mä menen johonkin festareille, vaan mä syön sieniä, sitten mä menen pimeiseen huoneeseen, mä laitan seremoniamusiikkia, mä laitan silmälaput silmillä, mä menen meditoimaan sinne ja niin kuin oman pääni sisään meditaatiotilaan. Kun mä oon syönyt näitä sieniä. Niin kuin tää on tavallaan se, mitä mä harjoitan psykedelle. Enkä mene sillä, vittu nyt trippaa, näkyy lohikärvet tai vittu diskossa, tiedät, että se ei ole se. Joo, se on ihan eri hommaa. Niin, että siihen pitää olla tietynlainen kunnioitus, intentiot ja integraatiot ja seremoniat, mitä kyllä. Siihen homman kuuluu. Kyllä. Tuosta muuten hurista asioista puheen ollen, niin mulla on aika elämäni hurin juttu varmaan tiistaina. No? Mä teen tuolla Twitchissä, mä teen tommosia live-lähetyksiä ja mä oon muuten seurannut muutamaa niistä. Okei, no nyt sun pitää seuraa nimittäin. Me aloitetaan tiistaina 24 tunnin live-lähetys. Ai, ja meillä se valvoo 24 tuntia. Joo, no oota, kuuntele loppu tää. Okay. Sitten 24 tunnin jälkeen alkaa timeri. Ja jokaista seuraamista, jos sä seurat mun kanava ilmaiseksi, se timeriin tulee 30 sekkaa lisää. Jos sä subscribeat mun kanavan, niin siinä tulee 5 minuuttia lisää. Okay. Ja tää voi maksimissaan kestää 31 päivää tää live-lähetys. Ja mä joudun kuvaa, kun mä nukun. Ihan kaiken. Aina mitä mä en saa kuvaa, että jos mä käyn paskalla, kusella tai nussin tai suihkussa, tiedätkö? No nussiminen varmaan jää aika vähille. Eikö sitä voisi kuvaa? No ei, mä luulen, että mä saan bänniä. Mutta varmaan voidaan laittaa mikä Twitch tai mikä Patreonin seuraavaksi. Vaan mulle WhatsAppissa YV-nä ne. Pätkä. Mä katselen. Ja sit aina, jos mulla tulee tietty määrä subscribeja, mulla tulee tehtäviä, joita mä nyt suorittaa. Ja me liikutaan tuolla Brasiliassa kadulla, kuvataan sitä liveä. Ensimmäisiä tehtäviä on esimerkiksi se, että mä astan 100 juustohampurilaista mäkkäristä. Ja mä antaa niitä ihmisille vaan, hei, haluatko juustohampurin? Jengi menee ihan sekaisin, tiedätkö, täällä vielä nälkinnäytynyt kansaa, tiedätkö, korittomia sun muuta. Mitä vittua, tiedätkö, ja sitä menee, tiedätkö,
hampurilaisen ostamisesta, että mut puetaan transuksi, mä menen liftaamaan tuonne Brasilian kadulle ja mä kuvaan sen, ja sitten mä en ottaa brassiyytsiottelun, mä ottaa nyrkkiluottelun, mä ottaa lävistyksen, mulle otetaan, mä en ottaa tatuoni, jonka ihmiset päättää. Nyt rakkaat sitten seuraajat ja kuuntelijat, kyllä mä pysyisin aika kaukana noista DMT:stä, kuunnelkaa tämän miehen. Joo, mä sain hyvän idean, kato. Ei kun ihmiset oikeasti, mä oon siis ammattilaisidiootti, mulla on 28 vuoden kokemus täydestä idiotimaisuudesta. Nämä stuntit ja temput, mitä mä teen, niin nämä on suorittu sitten ammattilaisen äänen. Se on sun työtä. No, sun kyllä, työtä. Ammattimainen ääliö. Joo, ammattiääliö. Myöskin fiksu mies ja hieno ihminen. Joo, mutta sitten tässä on tietysti ihan bensihyppyä ja lampan aivojen syömistä ja tatuoinninottoa ja parran leikkuuta ja mä oon joudut olla vuorokauden kodittomana tuolla sun muuta. Tämä menee niin kuin ihan leuvottomaksi tämä show. Olettaen, että se jatkuu, eli mitä pidempään se jatkuu, niin sitä rankemmaksi se muuttuu. Ja sitten mietin, kun mä pystyisin nukkua oikeastaan, kun meillä on kahvi. Et mä en oikein pysty nukkukaan rennosti, koska se kamera kuvaa mua koko ajan, niin alitajuntisesti se on sillä tavalla niin rankkaa, tiedätkö? Niin mä tullaan olla varmaan ihan hajalla tosta, että katsotaan miten menee. Tiukka setti. Koska tää tulee pihalle sitten? Tulee sitä joku jakso? Ei, kun tää alkaa tiistaina. Nyt tiistaina mä aloitan kuvaamaan, ja kamera ei stoppaa. Et ainut, millä se stoppaa, on jos mä tulee katvealue, että mä liikun vaikka meiltä keskustaan, niin siinä saattaa olla pätkä, kun nettiyhteydet ei riitä. Mutta onko niin tämä ainoastaan live vai tallentuuko sitä sitten johonkin? Live, mutta kohokohtia sitten keräillään. Mellu joka päivä tekee eilisen päivän kohokohdat. Jos mä hyppään benchhyppyyn, niin se benchhyppy saattaa näkyä siinä. Ja sitten jos mä nostan nyt hamppareita tai jos mä nyt nyrkkeluottelun sun muuta. Niitä kohokohtia tulee kyllä, mutta sä voit katsoa milloin vaan. Se on vähän niin kuin Big Brother show, että mä koko ajan voi pitää showta yllä. Että välillä mä teen tästä tietokoneella sitten töitä ja vastailun valmennettaville. Välillä mä kokkaan tuossa ruokaa, välillä mä nukun päikkäreitä, välillä mä oon kaupassa, tiedätkö? Ja sitten koko ajan vaan näkyy, että sä voit vaan koska vaan laittaa Twitch.tv kautta testotimoon, sä vaan näet, mitä mä teen sillä hetkellä. Joo, kyllä, kyllä. Aika hauska. Hauska, joo. On ja sitten varsinkin, kun saa sen kuvakuusta, tai sen koosteen niistä spesiaalijutuista, niin se on ehdottoman hieno homma, että sen pystyy jälkeenpäin katsoa, koska aina livehän ei kerkeä katsoa jengi katsoa, mutta ei, se ei, tallentuu ei. Johonkin ne parhaat palat, niin niitä varmasti jengi haluaa katsoa. Kyllä, kyllä. Miten sulla on testo? Hei, tiedätkö sä mitä, Timo? No? Mä olin sit hyvin yllättynyt sitä sun pystyvunnaruksesta. Mä olin itse asiassa yllättynyt. Mä katsoin sen sun videon, mä ajattelin, että 100 kiloa kuusta. Mä ajattelin, että ei toi voi olla, niin kuin, toi ihan paskat tulla. Mä ajattelin, että ei toi, että kyllä mä pystyn, mä tein 20, eikä 30. Siinä mä tein semmoisen, ei vittu se paino paljon. Siis niin kuin mulla mennessä lähtee taju, siksi mä laitan se kypäränkin päähän, koska mulla näkyy vaan tähtiä, tiedätkö, kun niskaa jännittää ja vittu vapattaa koko keho vaan siinä. Niin. Se on ihan eri just tollaan, kun sä joudut seisten tekemään, sä joudut keskiluntaa kaikkea, versus se, että sä teet vaikka smittiä istuen tai kässäreillä käsi, koska mä oon esimerkiksi tehnyt kässäreillä, 60 kässäreillä 20-13, joka on paljon kovempi niin kuin taas kilomäärällisesti ja toistomäärällisesti kuin tangoilla 100 kilolla 16. Niin, mut se on tosi paljon rankempaa just näin, mutta mä sanon, että mä nostan hattua. Mä sanoin kaikille täällä, että vittu se ei saa sitten vittu edes 10. Mutta sulla ei ollut kyynärlämpäreitä, ei mitään, toistot oli puhtaita. Mä nostan hattua, mä olin ihan niin kuin, että wow. Koska esimerkiksi 2019, vai koska Martin Likis voitti maailman vahvimieskilpailut. Maailman vahvimieskilpailut. Ja hän oli jossain Shanghaissa vai missä Kiinassa, jossain tällä. Ja sille annettiin haaste sillä 1-2, että tuossa on 100 kiloa, teen niin paljon pystypunneruksia, kun pystyt polvet lukossa. Maailman vahvin mies Martin Likis teki 17 toistoa, ja minä ja sinä tehtiin 16, niin kertoo nyt jotain siitä, että ei me nyt ihan paskoja voida olla. Joo, siis no, jokainen kuuntelija voi käydä kokeilla, että suurinhan osa nyt ei edes kyykkää tuon 100 kiloa yhtä toistoa, jotka kuuntelee tämän. Niin kuin, että se on kyllä, onhan se rankka. Siis, ja, et, se, mitä sä sanoit, että se kuluttaa sun keskivartaloa, se ei pelkästään, että se kuluttaa sun keskivartaloa, vaan se menetät ihan vitun paljon happea. Siihen, ihan siis sun, vitun. Happea menee niin paljon siihen, että sä pidät sun kehon stabiilissa. Että jos sä vaan saisit nojata ja tuettuna, niin sulla ei mene happea sinne alakroppaan ollenkaan, niin sä jaksat punnelta paljon pidempään silloin. Mut nyt se joudut jalkaa, varpaista lähtien, reidet, selkä, keskivartalo, kaikki. Jep. Se on niin eri homma, että ja kyllä mä sanon, että toi oli niinku tosi, mä olin niinku ihan, että mä pidän itse asiassa, kyllä mä sanon, annan sulle tästä nyt kultamitalli, koska sä teit sen, mulla oli kumminkin kyynärlämpärit, jolla saa ehkä 11 siihen lisää. Sä teet ilman kyynärlämpäreitä ja teet kovemman tuloksen, niin jos mulla olisi hattu, niin mä nostasin sen nyt vittu. Kiitos.
Tosi tiukka veto. Mä yllätyn itse silleen. Mä laitoin Edunkin haasteelle. Edu vähän innostui siitä. Mä luulen, että Edu kokeili ja se tajusi, että oho, tai ei olekaan niin yksinkertainen nakki. Että... Ei se olekaan. Se on. Ja kyllä semmoisia osatoistoja voi pumpata tuosta naamalta tuommoisia 10 sentin nytkytyksiä, mutta sitten kun tehtiin täältäkin, säkin otit kunnolla tuosta leuan kohdalta ja suoraksi asti, niin kyllä mä pidin tämän mun parran, rajan, mä ajattelin aina tuohon parralle ja sitten siihen pitää nostaa ylös, niin mä laitoin tämän tällaiseksi vitu töttöröksi. Se oli tosi kova. Joo, ei ollut helppoa, mutta... Oliko myrkyissä edes yhtä? No mä oon ihan, joo, mä olin ihan täysissä suosessa. Mä oon treenannut 5 vuotta ihan täysin omistautunut tälle. Ja sä oot niin kuin, no, syönyt varmaan pullaa ja donitsa ja korvaushoidolla, niin tota... Mä en tankkasin vittu edelleen, mä olisin vittu huomenna, mä saatana vittu kiskoon hampurilaisia pullia vaan vittu. Keräsin 3 kiloa painoa, mä oon ihan pöhöttynyt siinä videossakin vittu. Mut se oli kova, mä siis... Olit myrkyys tai ei, niin ei voi vähätellä missään tapauksessa. Mä olin silloin ihan ok punnerus kunnossa ja mä olin, tästä on kuitenkin, että olen mäkin korvaushoidolla ollut, siis mullahan on kunnon, no nämä doping-puheet on vähän semmoinen, mistä mä en kauhean usein puhu, mutta sunkaan mä voin puhua, että mulla on niin kuin viimeisimmästä kunnollisesta myrkkykuurista niin varmaan 2018, 4 vuotta rupeaa olemaan. Joo. Et siitä asti on ollut semmoista pelkkää korvaushoitoa oikeastaan ja sitten Et joskus se korvaushoitokin, kun mä oon niinku kiireessä, niin kuin tiedät, millainen mä oon vaan sulle ollut vastaamatta vittu kuukauden joskus, kun ollut kauhean kiireen hässäkä päällä, niin mulla on myöskin korvaushoidot jäänyt sillä joskus kerran, että mulla on 8 viikkoa mennyt, että mä oon muistunut laittaa sen millitestoon. Mä oon samanlainen korvaushoidossa. Ei vaan jotenkin jaksa laittaa sitä. Se on vaan se, niin kuin, että ei se hyödytä oikein, tai kyllä se ylläpitää sen, mutta sä et saa boostia siitä. Ei mitään. Sitten se jotenkin sen neppailu ja muutenkin sitä tekee niin vitun paljon kuurien päässä. Joo, ja sitten ruokailu, tämä mun Auschwitz-kuuri on ollut se pahi, että mä oon syönyt niin päin vittua tämän 1,5 vuotta tässä. Et tiedätkö, että mä lähden aamulla, kun mä lähden kiireellä leikkiin tärkevää, johon tärkeää, oikein mä oikeasti mitään tärkeää koskaan teen, mä vaan esitän sitä, mutta sitten kun mä rupean soittelemaan ja touhua ja puhelin, kato aamulla mä saatan syödä, jos mä muista, sitten mä tuun tähän töihin, mä suhaan tuossa ees taas kaupunkiin, valtikkaan sinne, tänne, tonne ja tänne ja tonne, sitten kello onkin jo 7, mä pääsen töistä, mulla ei ole ruokaa ollenkaan kotona, mä pääsen Aatunkaan pihalle, kello on 8, ei jaksa lähteä enää kauppaan, ja rupeaa olemaan semmoinen nälkä, että mä en enää kerkeä, enkä jaksa ruveta tekemään ruokaa, sitten ainoa vaihtoehto on tilaa kebappi, niin semmoinen vuosi on mennyt oikeasti niin, että mä syön sen aamupala, ja sitten illalla mä syön sen kebappi, ja sitten mä ihmettelen, kun vittu hartiat on kuin pullon kaula, satana, kylkiläskittiäksä ottaa karmeihin. Mullahan on oikeasti, kato, mä oon samanpainoinen, nyt mä painan joku vähän alta 120 kiloa, ja vyötäröympärys on 120 senttiä. Ja silloin, kun mä olin kunnossa kohonen ja näin, kun Jeesus valmis mua, mä olin 120 kilonen, mutta vyötäröympärys oli 90 senttiä. Joo. Se on vähän muuttanut muotoonsa tämä malli, mutta mun on pakko kuitenkin sen verran pakko pysyä niin kuin edes vähän niin kuin skroden näköisessä kunnossa, koska mä oon tässä kuntosalitiskillä, ei tässä voi näyttää sumopainijalta, ja sitten muutenkin mulla on sen verran, sanotaan näin, että mun on pakko olla fyysisesti hyvässä kunnossa, koska mä en koskaan tiedä, koska joku suuttuu mulle. Asema täytyy säilyttää. Tuossa on kaiken räkänokkaa aina välillä, tiedätkö, niin. Täytyy olla aina sen verran, tiedätkö, valmis, että pystyy sitten hoitamaan nääkin hommat. Sä sanoit joskus, että 200 kiloa menee koskaan vaan. Ei meenä. Ei meenä. Hame päälle joutuu vetämään. Ei, mä yritin tuossa 170, sain 7 ja niin. 190. No kyllä se melkein, jos sä oot 177, niin kyllä se aika lähellä alkaa olemaan 2 markkaa. No joo, mutta en mä saanut kuitenkaan. Mä yritin, mutta en mä saanut. Niin täytyy sanoa, että nyt joutuu syömään sanat, vaikka miehellä on munat ja sanat, mitä ei pitäisi kumpiakaan menettää, niin sanat joudun syömään siinä, että yritin kyllä, mutta niin yrityksessä jäi. Joo. Ei voi mitään. Parhaani annoi ja kaikkeni annoi, että ei voi selittää, että joka päivä on sun sen päivän paras kunto, että mä niin kuin jaksan ruveta sitä lässyttää, että kun ei ole tehnyt sitä, ei ole tehnyt tätä, sehän on totta, mutta se on ollut musta itsestä vaan kiinni ja se oli paras niilo ja vahvin niilo, mihin sinä päivänä pystyi ja sinä päivänä ei 200 tullut, niin et siinä niin kuin petin itteni ja puheeni. Meinaatko vielä lähteä sitten urheilemaan, vai onko nyt semmoinen niin kuin bisnesvaihe elämästä enemmän menossa, että sä keskityt bisneksiin ja rakentaa jotain uutta elämää,
Mitä sä haluat tehdä tällä? Niin sä touhuilet koko ajan, tuolla näkee koko ajan, että sä painat kumminkin menemään. Niin kuin sanot, että sä et ole mukavasti niin kiireen ja tärkeä, mutta siihen, mitä sä ennen oot ollut, niin kyllä toi niin kuin on hirveä niin kuin, kehitys on väärä sana, improvement tai semmoinen, niin kuin, että sä oot mennyt pidemmälle tuossa. Sä oikeasti niin kuin, oot alkanut tekemään duunia paljon niin kuin, ahkerammin. Niin, kyllä. Niin, miksi sä teet tämän? Niin kuin, että onko se vaan, että sä haluat tekemistä vai onko sulla joku suunnitelma, että sä haluat tehdä jotain pesää munan alle ja sitten lähtee jonnekin vai mikä sun niin kuin, plääni on? No sanotaan näin, että mä oon ollut sellainen riskinottaja aina. Musta ei ole palkkatöihin ollut. Mä oon kokeillut 7 eri työpaikassa. Mä oon jokaiset saanut kenkää. Yhdessä paikassa mä join kännissä kaivinkoneen seinän läpi. Toisessa paikassa mä olin elintarviketeollisuudessa töissä. Grillitassuja, kun pakattiin, niin mä tein niistä grillitassuista niin kuin kullin muotoisia ja panin ne hihnalle vaan pakettiin ja muuta. Mä lensin sieltäkin menee. Ei ole ollut niin kuin semmoista palkkatyötä, missä mä olisin pystynyt 2 viikkoa pidempään olemaan. No musta tuli yrittäjä. Miksi mä haluan olla yrittäjä? No ensinnäkin se, että niin kuin mä huomasin se, että musta ei ole mikään kellokortinkaan missään, koska musta tuntuu, että mä oon niin kuin vankilas, kun mä menen sinne kellokorttiin näin, ja sitten mä joudun ottaa siihen 8 tuntia, ja sitten mä leimaan itteni ulos. Se tuntui hirveän, niin kuin mä olisin joku pieni lintu jossain häkissä, tiiäksä. Joo. Ja mistä tämä nyt lähti tämä keskustelu? Oota, kun munuaiset aivojen tilalla, niin ei oikein välillä vähän sakkaan aina. Eikö, mikä sun suunnitelma, mikä sun no, plan, niin. Miksi sä teet tätä? Reenaaminenhan on mulle ollut niin kuin aina tosi rakasta hommaa, ja jossain kohtaa mä ehdottomasti haluan niin kuin vieläkin urheilla, koska silloin kun mä urheen, nyt kun sä oot niin kuin tippunut vähän niin kuin pohjalle siinä, niin en mä saa sitä enää kiksiä, koska mua oksettaa aina, kun mä kokeilen käsipainoja, kun mä tunnen, että enää painaa 2 kertaa enemmän kuin ennen, ja myöskin se, että kun mä kävelen aamulla, kun mä harjaan 100 hampaita muna paljana, mä tsiikaan itteeni peilistä, meinaan laatta lentää, niin on tosi vaikea niin kuin enää motivoitua siihen, koska mä tiedän, siis totta kai, mulla on lihasmuisti hyvä ja se vaatisi paljon vähemmän työtä, mitä se on ennen vaatinut tähän pääsemiseen. Niin kuin tiedät itsekin, että jos olet joskus sulla on lihasmuisti ja ihmisellä on hirveän hyvä. Että se työhän on paljon pienempi, mitä se on alun perin ollut. Mutta kuitenkin, kun se joudut aloittaa niin kuin tietyllä tavalla, ei alusta, mutta kaukaa siitä, mitä sä oot ollut, niin se kynnys aloittaa ja ruveta tekemään tätä hommia on jotenkin mulle saanut semmoisen vähän epätoivon tunteen siihen. Mutta se, miksi mä teen nyt näin, on se, että kun ikää tulee, niin kuin aikansa kutakin, jokuthan rakastaa tehdä podaushommia, voimailuhommia 12-vuotiaasta 100-vuotiaaksi asti. Ja edelleen mä rakastan ja olen niin kuin urheilija siinä mielessä, että mä tykkään urheilla, joo. Mutta nyt kun mä oon järkeillyt näitä asioita, että mulla on ollut myöskin kuupankaa vähän vaikeaa totta kai, koska hyvätkin asiat, mulla on tapahtunut elämässä paljon hyvää nyt. On ollut kivoja projekteja, on kuntosalia ja on padelhallia ja sitten tämä elämysristelyt ja kaikkea muuta viritystä. Mutta myöskin kivat projektit alitajunnassa, tiedätkö, rasittaa sua ja kuormittaa sua hirveän paljon. Kyllä. Niin se kuormittavuus on myöskin ollut semmoista, tiedätkö, että se on aiheuttanut mulle niin kuin pään sisälle semmoisia tietynlaisia stressiä ja semmoista, niin kuin, ei nyt ehkä jopa ongelmaa, mutta semmoista tietynlaista niin kuin vähän niin kuin sakkaamista sinne, että se miksi mä nyt oon jättänyt urheilun vähän vähemmälle ja keskityn enemmän tähän työntekoon on se, että aikansa kutakin nyt hoidetaan nämä hommat alta pois ja mä oon kuitenkin vasta 27, mulla on 20 vuotta vielä hyvää aikaa tehdä isoja tuloksia ja laittaa itteni kuntoon, jos siltä jossain kohtaa tuntuu. Mä en tee sitä, jos ei koskaan tunnu siltä, mutta mä teen se, jos jossain kohtaa tuntuu siltä. Miten mulla tuli nuori olo, kun sä sanoit, että mä oon 27? Mä oon 28, mä oon niin kuin vuoseroa, mutta siis olemme vielä ihan lapsia. Ei tässä ole mitään hätää. Siis kyllähän meidän pitäisi olla aikuisia, mutta lapsia me ollaan. Niin, mutta sillä lailla miettii, että jos mä mietin vaikka, että kehonrakentaja kärrakennossa voi tehdä helposti nelikymppisenä, että nelikymppisenä saa siinä priimajässä, niin mitä tässä on 12 vuotta ennen kuin mä oon priimassa tavallaan. Monihan sanoo niin kuin 40-50-vuotiaana, että ne elää silloin elämänsä parasta aikaa. Tästä on aika pitkä matka vielä sinne. Mä mietin sitä aikaa, että se on varmaan se kiva aika, niin kuin, kun sä oot tehnyt ne hölmöilyt ja touhut ja sä oot tehnyt jo pesämunat ja se on vähän niin kuin, ehkä mulla on sellainen kanssa hätäilymeininki nyt, että mä yritän saada ihan niin kuin vuodessa tehtyä 10 vuotta, tiedätkö, että niin kuin mä voisin tehdä niin kuin tulevaisuuden jutut nytten ja sit mä voisin vaan niin kuin irrottautua työstä ja siirtyä koko päivä hipiksi vaan olla tuolla jossain farmilla vittu munasiltana ja sellainen. Ei mä haaveile siitä, mä halusin ostaa farmin täällä, tai mulla on banaanipuut, mulla on 20 kanaa siellä, 15 kissaa, tiiätsä, ja sit mä aamulla herään, niin mä käyn ottaa kananmunat ja banaanit sieltä omista
omalta pihalta vaan ja heitän ne pannulle siitä. Ja tällaista mä haluaisin niin itse, että mulla on oma farmi. No, jos sulla on semmoinen haave, niin se tulee tapahtua. Ja se ei maksa paljon täällä, niin kuin ihan oikeasti se on niin halpaa verrattuna Suomeen. No ihan niin, varmaan. Saanko niin Brasiliassa olla apinaa lemmikkinä? Apinaa? Niin. En tiedä, täällä on apinoita. Ja itse asiassa meillä oli ajatuksena tossa, että mä olisin ehkä mahdollisesti tuossa liven aikana jopa syönyt apinan aivoja, mutta se apina on vähän vaikea metsästä. Ehkä on sitten ehkä vähän vielä laiton tai tälleen. Mutta niin kuin... Mut mun mielestä sulle sopisi lemmikki apina ihan vitu hyvin. Meillä on papukaijoja, ne on vähän sama juttu. Jos apinoita saa, niin kyllä varmaan apina tulee kanssa jossain vaiheessa. Jos jossain saat apina, niin mä lupaan ostaa se sulle, koska mun mielestä mikään muu olisi niin hauska kuin testotimo ja apina. Mun mielestä se sopisi tuohon sun meininkiin, tiedätkö, että kun sä reenaat siellä napina, tiedätkö, sä jomppa huules vittu taustalla. Tää on tosi tarina. Mä en keksi tätä, mutta mä tunsin ihmisen, joka myi eksottisia eläimiä. Se myi oikeastaan ihan mitä vaan, mutta silloin, että se on sellainen tyyppi, jolla vaan oli kontakteja ympäri maailmaa. Saanko mä tiikerin Suomeen? Valkoinen tiikeri, mä haluan poroja. Tiikeristä mä en tiedä, mutta siis silloin krokotiileja, mammusteja. Krokotiili käy! Kelaa, sä niinku oot vaan, ja yhtäkkiä tuossa tulee 300 kiloinen krokotiili vaan. Ei. Mulla alkaa Timo keskiviikkona pihatyöt, mä saan tehtyä siihen vielä pienen altaan, kato siihen krokotiilille. Niin jos tulee johonkin banaanilaatikkoon mulle joku krokotiilin poika, niin mä kasvatan siihen joku allikaattori pihaa. Uskaltaisitko syöttää sellaista? No tässä on tää peuran perse ja jalat, että sä heitä puolikkaan peuran sille. Ja... Mulla on sit peuroja takapiha joka aamu täynnä, niin mä sanon, että se saa sitten siellä hoitaa ruokansa. Mm. Eli jos rokotiileja saa jostain, niin pistä tilaukseen yksi kappale. Kerran mun kaveri oli sen luona, ja sit se vaan oli sen autossa, oli ajelukin jo hetken aikaa. Sitten pysähtyi johonkin, sitten se tyyppi, joka myi niitä eläimiä, se vaan, hei, mä olen näyttänyt sulle, mitä mulla on takakontissa. Sitten se oli avannut sen takakontin, niin se oli ihan täynnä erilaisia isoja boa-käärmeitä ja kaikki, niin kuin siis... Ihan tankakontti täynnä, kaikki eksottisin kerrot. Joo, mä oon viemässä näin jonnekin. Mun on pakko päästä käymään siellä joskus. Ei vittu. Sitten kun mä juttelin, tää ei ole suomenkielinen tyyppi, mä juttelin sille joskus, mä näin sen livenä, tiedätkö, niin kuin ystävien kautta. Ja sitten tuli semmoinen tilanne, että muut meni jostain röökiä kiskalle, ja mä jäin ulos sen tyypin kanssa. Ja sitten mä vaan niin kuin sille small talkin, silleen, so, I heard you sell crocodiles. Ja niin kuin silleen ihan small talkin. Sitten se vastaus on, I sell fucking everything. Sä myy mitä vaan. Mitä sä haluat hän järjestää? Sano, mitä sä tarvitset. On aika hurja. On kaikilla vittu ihmisillä omat touhunsa kyllä. Mutta... Mun pitää päästä käymään siellä, jos mä näkisin vähän tuota meininkiä. Mut jos sä saisit ihan minkä tahansa lemmikin eläin, minkä sä ottaisit? Ihan nyt sä saat hetkelläkään miettiä, mikä se olisi? No mullahan on aatupoika Kanekorso. Mutta jos vähän senkin kannalta miettiä, mikä sen kanssa voisi sopia yhteen, niin Atu on semmoinen musta, se liikkuu kuin panteri. Mä haluaisin ehkä mustan panterin Atun kaveriksi. Mun mielestä olisi tyylikäs. Vai onko mustia panttereita tässä vittu olemassa? Mut musta, iso, tai joku lumileopardi, sit se olisi musta ja valkoinen. Just näin, joku tämmöinen kombo siihen olisi aika hieno. Olisi kova kyllä. Minkä sä ottaisit? Mä haluaisin, että se olisi semmoinen enemmän yksin eliä, että sitä ei olisi niin kuin, että joku mammusti olisi hauska. Mammusti ei rakas ystävä ollut pitkä aikaa. Timon, semmoinen mammusti, semmoinen. Ei mammusti, mä oot mammutti, mä oot noin kuullut vähän aikaa sitten kuullut sukupuuttoa. Se olisi hauska, mutta mä luulen, että se ei oikein pysty niin kuin tehdä mitään yksinään. Niin toi apina olisi kyllä hauska, mutta tota... Ei, kai mä sitten hankin apina, ota mä laitan sille koodin nyt tässä. Pas viesti sille, että nyt apina tänne. Ensi viimessä on apina sitten. Joo. Apina olisiko vaan. Miten sun koiras muuten? Mä oon kattonut, se tykkää vähän tuhoa sun sohvaa. Mä sitten voin sanoa, Timo, että se lähtee jossain banaanilaatikossa sun luokse kohta, jos se toi tuhoaminen loput tuolla. On se nyt onneksi rauhoittunut aika paljon, että se alkuun rikko. Se söi muuten yhden arvokellonkin. Mulla oli semmoinen aika kallis Rolexin kello ja se oli semmoisessa vihreässä boksissa siinä eteisen pöydällä ollut monta kuukautta jo silloin syksyllä ja ei ollut koskenut siihen. Ja mä olin sopinut kaupat sitä kellosta sitten yhden jätken kanssa tuonne Turkuun, 10 tonnin kello. Ja mä olin sopinut kaupat sitten, että tulee illalla hakemaan se kaveri sitä kelloa. Ja mä olin lähdössä sitten töihin ja jotenkin mulla tuli semmoinen tunne sitten sinä päivänä, että
kun mä katsoin, kun mä olin laittamassa ovea kiinni ja lähdössä töihin, mä katsoin sitä vihreätä laatikkoa niin, että nyt pitäisiköhän, mutta ei se ole koskenut siihen koko syksyn, että ei tarvitse ovi kiinni. Ja tulin töihin, sitten menen töistä kotiin, mä avaan ulko-ove. Mä katson, missä se vihreä boksi on vittu tuosta pöydältä. No, ei mitään, se oli ottanut sen vihreän boksin, se oli roudannut sen sinne keittiöön, kello ihan silppuna siellä lattialla. Mä en ymmärrä, millä se on saanut purtua, ne tiedätkö, kaikki hiina, kaikki palasis, mutta rikki meni. Kyllähän se jää, kyllä koira jauhaa ihan kello, kello ei vittu mitään. Siis mulla on kerran vahingossa koira purru vähän sen käteen, niin kuin sille mun porukoiden kultainen labbis, anteeksi. Se kerran mulla on vahingossa purras, mulla on lelu, ja mä leikin sillä, että et saa, ja sit se meni ohi, ja se nappasi mua kädestä. Ja se oli tosi lyhyt aika, kun se purasi se silleen, niin ei edes niin kuin kovaa. Mutta silloin mä mietin jo, niin kuin, että ei vittu, jos koira tulisi oikeasti nappaisi tuosta ja lähtisi retuttaa. Niin ja se on oikeasti sitten ei vielä jumalauta. Just tämmöinen niin kuin esimerkiksi joku korso ja presakanario, nämä tämmöiset molossirodut, niin ne puree kato 4-5 kertaa yhtä kovaa kuin tämmöinen perus. Joo. Ja sitten, no esimerkiksi, no kuvittele sitä, poliisikoirien käyttö perustuu pitkälti myöskin semmoiseen asiaan, että kun se koira tulee ja se puree sua, niin se ei ole sen takia välttämättä, että se retuuttaa ja satuttaa sua, vaan se, kun se tulee, se, niillä on malinoissa, noita malikoita nykyään Suomen poliisilla paljon, oli jossain kohtaa sakemanne, en tiedä muista maista, mutta mä tiedän semmoisia tarinoita, ja mihin niin kuin useimmiten tapahtuu niin, että kun se koira tulee ja se ottaa sitä ihmistä kiinni, niin se kipusokki on niin kova, että se ihmiseltä lähtee taju. Joo, joo. Ja se perustuu niinku siihen se homma. Mikä on aika jännä juttu, koska mä en ole ennen tiennyt tota, mutta sit mä tosta selvittelin noita asioita ja kuulin tarinoita niistä, että kun poliisikoiria käytetään, että tota niin, niin että miksei niinku jos tohon tulee joku rakki, että miksei joku niinku yritä repiä poista, mutta se on se, että käy. Monella lähtee taju siinä kohtaa. Joo, ja se paniikki, se shokki niinku sanoit, että hei, mä otan tästä nokonäkkiä tosta, jääkö kauhean jano. No mennään. Mä saatan sitten appelsiinin mehua. Mulla on mehuaddiktio. Täällä Brasiliassa on helvetin hyvää mehua. Hedelmiä. Ei vittu, mikäs nokko täällä tulikaan. Mikäs sieltä sattui käteen? Onkohan tää kova? Onks kellään mielipidettä? Mitä sen lukee? Mango. The soul. Tää on ihan tiukka varmaan. Aurinko kuivattua mangoa. Mulla alkaa portugalikin pikkuhiljaa taittumaan. Se on aika hauska juttu, että oppinut uutta kieltä nyt. Aika siistiä. En mä sitä sujuvasti puhu, mutta mä menen paikkoihin, niin mä osaan sanoa, mitä mä haluan. Mä pystyn tilaamaan ruuat ravintolasta, mä pystyn varaa hotellihuoneet, mä pystyn kysyä apua. Mä saan mun viestini perille. Puhutaanko portugalia? Joo, portugalia. Ei täällä hirveästi englantia siis puhuta, että se on pakko. Että mulla on siis 2 tuntia viikossa siis portugalin tuntiakin käyn niin ne netin kautta opettajan kanssa livenä ja siinä saa tänne kotitehtäviä. Ja se oli ollut siellä aluksi, että se on persestä, niin mä mietin, että ei vittu, tämä on paskaa, kun aina kun on oppitunti, me mennään uuteen aiheeseen, uudet sanastot, okei, tänään käydään lihaksistoa, tänään käydään kauppajuttuja, tänään käydään kotisanastoa, tänään käydään eläimiä, numerot, kuukaudet. Ja aina sä menet uuteen aiheeseen, niin sä tiedät sitä aihetta luonnollisesti, että sä menet oppimaan uutta. Niin on koko ajan sellainen fiilis, että ei vittu, mä en opi, en mä osaa, en mä tiedä, mikä tää on, en mä tiedä. Ja sit vaan opetellut, mutta sit kun mä oon mennyt tuonne maailmaan ja mä oon käyttää sitä portugalia, niin mä oon sanonut, että ei vittu, mä en ymmärrä, mä osaan puhua. Niin kuin, että nyt se on oikein tullut semmoinen, että ei vittu, että mä en osaan. Niin kuin, että mä saatan olla 20 minuuttia Uberissa, mä puhun portugalia, sillä se koko 20 minuuttia. Niin kuin, että ei vittu, mä 20 minuuttia puhuttiin portugalia tuossa äsken, niin kuin, että okei, se ei ole näin sujuvaa kuin mulla ja sulla, että se saattaa olla, että minun nimis Timo, minä tulen Suomi, minä harrastan kehonrakennus, minä kilpailen ensi vuonna. Tiedätkö, niin kuin, että se on tosi pelkistetty ja tylsää, mutta ne ymmärtää sen kyllä. Kyllä. Niin kuin, että mä saan mun sanastot läpi kyllä, että se on niin kuin sillain. Ja nehän, mitkä ne sano sä. Mitä sanoit? Mitkä on sun diskovalot tuossa taustallaan, kun ne pyörii tommosia? Aina, no mun tietokoneen tuulettimet. Okei, sä oot tuunannut ne pikkusen makeen. Joo, ne tuli tuossa väriä. Mä ilmeisesti pystyisin vaihtamaan noita värejä kanssa, mutta mä en ole niin nörtti, että mä osaisin. Että se pitäisi lataa joku softa. Toi on hyvä väri. Joo, tää on ihan psykedeli. Eikä kerran, kun mä ostin tuon koneen, niin mä vaan tuijotin noita valoita, että se pilvessä. Mä painoin väärän nappulan, sori. Mä vaan tuijotin noita valoja, tiedätkö, pari päivää, sillä vittu noin on kyllä niinku, mä polttelin vaan dänkkiä, mä katsoin, että vittu noin on kyllä hienot, mä vaan, tiedätkö, jumitun sen pari kertaa. No, ootko saanut paljon pillua viime aikoina?
Ei aika harvassa. Aika väsynyttä. Ei se Bimpsan saanti kato enää tässä kohtaa, kun on näin vanha paska jo, niin kyllä se melkein, 27. Kyllä se melkein toi hyvä ruoka on, mistä se nautit on nykypäivänä tulee. No ehkä se pitää vaihtaa, jos se pimppi maistuu, niin ehkä se muna maistuu sitten. No pitäisi sitä varmaan kokeilla, sitten vaihtelu voisi virkistää, se on ihan totta. Mites, onks kumpi itselle maistuu noin niin kuin paremmin? Vai? No viimeiset pari vuotta on ollut kyllä pillu käytössä, että kyllä nyt varmaan tuon sen pillun perässä tällä hetkellä. Että kyllä se vaihtelu virkistää, niin silloin tällöin. Meillä on hauskoja tarinoita ihmiset. Monia juttuja ei tietenkään voi sanoa, mutta mitä me ollaan Niilon kanssa joskus juhlittu ja tällä. Mä muistan, oli yksi hauska tilanne oli, me ollaan Valkeakoskella juhlimassa. Tänä iltana tapahtui niin monta hauskaa juttua, mitkä mä muistan. Me oltiin Valkeakoskella juhlimassa, mä muistan mikä se klubi oli, missä me oltiin, mutta me mentiin sinne joskus 11-12 aikaa ja siellä ei ollut ketään. Ja sitten Niilo sanoi vaan mulle, Timo kuule, tunnin päästä tämä tanssilattia on ihan täynnä 20 tsirbulaa. Mä sanoin, että joo, niin näyttää. Tämä näyttää vitu hyvälle paikalle. Täällä yksi pultsari tuossa vittu röhöttää. Joku laulaa yli karaokea tai jotain. Ihan kauhean mesta. Sitten kitataan se hetken aikaa viinaa. Ja mä käyn vessassa. Tää sulla flunssa tai jotain silloin. Ja tuu flessasta vaan. Kävikö laittaa tukan siellä vessassa vai oliko jotain muuta? Joo. Vai niistämässä? Varmaan jotain niistä hommia just. Lulsas. En mä tiedä. Okay. Siis. Mutta anyways, mä tuun sieltä vessasta ulos. Mä oon ollut sieltä hetken aikaa. Ja se, kun mä menin sinne, se mesta oli ihan räkkätyhjä. Ihan kauhean mesta. Ja mä tuun, niin se oli ihan täynnä 20 sirpulaa. Just niin kuin Niilo sanoi. Ja se fiilis oli niin outo, kun mä menen silleen, että se vähän niin kuin ihan kännissä ja tälleen. Siinä mä tuun vähän niin kuin, vähän ehkä selkeämpänä ulos sieltä vessasta. Ja mä katsoin, että tulikohan mä nyt samaa paikkaa? Hetkonen, niin kuin, että onko tämä nyt oikein sama mesta? Ja se oli hauska ilta, me juhlittiin ja tällä. Ja sitten me oltiin menossa Niilon kaverille, mä en mainitse nimiä, koska you know, mentiin Niilon kaverille, oltiin menossa jatkoille. Ja niille jatkoille Niilo ei jostain syystä tullut. Niilo sanoi, ei mitään Timo, mä katson sun perää tänään, ei mitään. Niilo katoo tunnin päästä siitä, ei enää näkynyt pari päivää. Mutta me mennään Niilon friendille sitten jatkoille sen baarin jälkeen. Siellä oli saunat ja uimaaltat ja tälleen. Ja sitten siinä oli jotain muijia. Ja ne muijat oli silleen, niin kuin, tuli juttelemaan mulle, hei, onko siellä jatkat jossain? Ja joo, mä ollaan itse menossa friendin kanssa tuonne saunomaan ja vielä kylpelee ja käydään hakemaan varmaan pizzat siinä. Että kyllä te voitte tulla mukaan, jos te haluatte. Ja ne muijat, joo. Ja ne juteltiin siinä niitä näitä tälleen. Sitten jossain vaiheessa kysyi, että oltiin, niin kuin, me oltiin ulkona siinä vaiheessa. Sitten kysyi vaan, että ketkä sun kaverit on? Sitten mä näytän Niilon frendejä. Joo, se on toi porukka tuossa, kenen luo me mennään sinne. Sitten muijat näkee ne Niilon kaverit, ne on silleen, että noi vai? No. Itse asiassa ei me voidakaan tulla. Mä en tiedä, millainen maine nämä Niilon kaverilla oli, mutta ei muijat tunnisti miehet, ja oli se, että ei me tullakaan tuohon paikkaan. Ei saatana. Ja sitten oli läppä, mä en tiedä minkä takia, mutta mä joudun ottaa Uberin sinne Niilon frendille. Ja se, kaikki olihan sekaisin, kaikki otti omiin kyytäjä ja ei anteeksi Uberin kuin taksi. Ja mä menen taksiin, ja mulla oli vähän siinä, kun me oli niitä muijia, niin siinä on joku sellainen vähän pienempi tyyppi. Niilo tietää tämän tyyppiä, mä kerron kohta loppuun. Se on vähän pienempi tyyppi, ja sillä on jotain sanaharkkaa mun kanssa. Se vähän niin kuin jotain, se ei tykännyt siitä, mitä mä niin kuin, mä olin niin kuin, yeah, life is fucking great! Ja silloin vähän niin kuin laskuhumalla siinä päälle, on vittu hiljaa, mä en jaksa kuunnella sua. Ja mä olin taas siellä fiiliksissäni vielä täydessä energiassa. Ja meillä on vähän sanaharkkaa siis äijän kanssa, ja mä vähän vittuilin, mutta se niin kuin ystävällisessä mielessä. Me mennään sen taksiin, ja se hyppää siihen taksin etupenkille. Mä sanoin, ei, tää on vittu mun taksi. Sanoin, ei, tää on hänen taksi. Niin me tuli riitä, kumman taksi se oli. Me molemmat hypättiin sen auton. Se hyppäsi etupenkille, mä hyppäsin takapenkille. Mä sanoin, mähän en muuten lähde tästä autosta yhtään mihinkään. Sitten me mentiin, sitten tapeltiin siinä taksimatkalla, ja se taksi vei meidät molempien himaan. Se vei sen äijän sen himaan, ja sitten se vei mut sinne Illon friendille. Ja me niin kuin tapeltiin, ja me maksettiin sen taksikin siinä, ja mä keksin sille joku lempinimen, mä sanoin sitä Toniksi. Mä vaan sanoin, haista Toni vittu, mä vaan haukoin sitä siinä vaan ihan kännissä, ja Toni vaan sanoi mulle jotain, vittu ensi kerran kun mä näen sun, mä menen sua turpaan, ja kunnan sellaista vittuilua, ja ei siinä mitään, sitten Niilo soittelee aamulla,
Niilo soittelee siinä aamulla sitten, että hei Timo, mä tuun hakemaan sut tästä friendin kanssa sieltä Niilon toiselta kaverilta. Mennään takaisin Niilon kämpillä. No, kuka se Niilon kaveri olikaan, kun se vitun Toni, se oli siinä Niilon kuskina. Mä hyppään sinne auton, mä katson, että Toni perkelee, se vaan katsoo tankin, että ei vittu taas tää tyyppi. Me oltiin leikkimielisesti tapeltu, mutta ei me ole, tai silleen, se oli hauska. Se oli kyllä niin kuin levottoman hauska yö, ilta, mä en ikinä tule unohtaa sitä. Silloin sattui ja tapahtui niin paljon. Mä en joutunut ostamaan yhden yhtään, mä en maksanut yhden yhtään juomaa tai mitään. Kaikki mulle tarjottiin, joko Niilon friendi tai sitten se oli jotain mun seuraajia, jotka vaan halusi ostaa mulle juotavaa. Ja... Se oli hieno, se oli musiikkitapahtuma täällä Valkeakoskella silloin. Ei, tää oli toinen ilta. Ei niin tää... olikin, se oli se, kun me oltiin siellä etukäteen siellä, joo, mä muistan sen illan, joo. Mikähän niissä mun frendeissä mättäisi, kun ne ei lähtenytkään teidän mukaan jatkoon? Ne oli tommosia varmaan, tiedätkö sä, sun näköisiä tatskattuja kaljuja, isokokoisia jätkiä, mikä ei... Mä luulen, ne tunnisti ne tyypit, ja... Valkeakoski on varmaan aika pieni paikka tai silleen, että, että varmaan väärää porukkaa tai en mä tiedä. Mutta mun kaverit ei kuitenkaan täällä ole mitään hörhöjä, tiedätkö? Ei, ne oli ihan hyviä tyyppejä kyllä, mutta no, tatuoituja isoja, niin. Ehkä vähän vaikutusvaltaisia mainetta voi olla ehkä siinä paikassa, että no niin, voi olla, että tytöt halusivat, että okei, jos me mennään noiden luokkeen, koko Valkeakoski saa kuulla, että me ollaan oltu saunomassa ja uimassa noiden tyyppien kanssa, niin kuin, että se voi lähteä. Niin, mä veikkaan, että voi myös jotain tällaista olla, että ja mä tiedän, että näin ihan nobodyta, että sitten kaikki saa tietää. Joo, just se, ja sitten tämä on niin kuin pieni kaupunki, että mä ymmärrän, tiedätkö, ja vaikka niiden kanssa varmaan, esimerkiksi nämä tytöt, mistä puhut äsken, niin ne ei ole varmaan koskaan jutellut näiden mun kavereiden kanssa. Sama ei homma niin munkin kanssa täällä, että paljon on semmoisia ihmisiä, tämä on niin vitun pieni kylä, että ja mä oon yrittänyt tehdä täällä paljon hyvää. Mä just yksi päivä niin nauroin tuota ihmisten kaksinaamaisuutta, kun tuossa oli tuossa yhden ravintolassa kolme semmoista vittu muija tai ammattikoulu, vanha ammattikoulukaveria, tai mitä kavereita on ollut. Se tuttuja muijia oli kolme kappaletta tuossa ravintolassa, ja mulla sattuu olemaan sit korvat siinä vieressä. Ja ne tiedätkö sä, mä oon 7 vuotta sitten viimeksi jutellut niiden ihmisten kanssa. Niin niiden tehtä, ne puhuu siinä pöydässä puoli tuntia sitä, mitä Niilo tekee ja miksi, että Niilo sitä, Niilo tätä ja miksi se leikkii jotain Valkeakosken bulmentulaa. Mitä vittua, miten joku bulmentula liittyy meikäläiseen, muuta kuin mä oon sen kaveri. Jos mulla on kuntosali, mulla on tukka päässä, Jarilla ei, meissä ei mitään muuta, tiedätkö sä, niin kuin, jos mulla on kuntosali, että en mä leikin mitään bulmentulaa, mutta just se, että kun tää on pieni paikka, niin, ja sä oot värikäs henkilö, vaikka sä tekisit täällä hyvää, niin joku äänekäs vähemmistö vinkuu sitä aina. Esimerkiksi jos mä lahjoitin nyt, tai me lahjoitettiin mun yhtiökumppaneiden kanssa tuohon Valklandia-projektiin tuohon niin kuin joukkorahoitukseen, ja pistettiin omista rahoista 3 500 euroa siihen, että saadaan tänne nuorille ja muille liikunta mahdollisuuksia lisää ja muuta. Niin siitäkin joku kehtaa narista, että miten voi olla, tiedätkö, että niin kuin, jos mä ostan satana omalla rahalla tuohon geriatria-osastolle mummulle kakkuja, niin ja siinä on pähkinä jossain kakussa, niin joku kääntää se asian niin, että Niilo yritti varmaan myrkyttää ne mummut siihen. Että tämähän on, tiedätkö, semmoista pienen kylän ongelma, ja just se, että kun on värikäs persona, niin tulee mielipiteitä. Myöskin, siinä on myöskin toisaalta sekin, että mä, koska tietyllä tavalla myöskin vähän provosoin siihen ihmisiä välillä, koska mua ei oikeastaan vittuakaan kiinnosta, mitä joku, tiedätkö, jos tuossa joku 3 tyttöporukka jossain, tiedätkö, paheksuu jossain WhatsApp-keskustelussa, että Niilo teki niin ja Niilo teki näin. Miten sillä on väliä? Ei se vaikuta mun elämään mitenkään. Siinähän vittu kitisee. Onko sulla ollut tuosta ongelmia? Koska mulla on, mä itse asiassa olen nyt aikuistunut sen verran, mä olen oppinut mun ongelmista monien eri riitojen kanssa ja, tai kautta ja ehkä noiden ajanhuoskyttöjen kanssa, mutta kun mulla on toi sama, että kun mua voisi vittuakaan kiinnostaa, niin kuin ihan oikeasti. Mua kiinnostaa, mitä mun tyttöystävä ajattelee. Oikeastaan mun äitikin on sanonut mulle, että mut puuttuu jonkin sortin sellainen empatia niin kuin taso, että mä en vaan jaksa välittää joistain asioista. Niin kuin, ei vaan niin kuin, että vähän sillä, että mikähän olisi hyvä esimerkki. Niin kuin, mä vaan, niin kuin, että mä vaan poistan ihmisiä aika nopeasti elämästä. Jos joku ihminen ei vaan kiinnosta mua, mä sanon, okei, moikka. Hei. Ja se on siinä. Ja se on melkein ihan samaksi mun tyttöystävä, mun perheenjäsen tai joku kaveri. Tai niin tässä varmaan voit ajatella, että jos mun tyttöystävä tai mun perhe tai kaverit on jo sillä tasolla, niin jos joku seuraaja sanoo mulle, että Timo, sulla on pieni pippeli, niin varmaan ajattelee, että kuinka vähän mua jaksaa kiinnostaa se siinä vaiheessa. Mulla on tullut ihan sama tällä niin kuin aikuisen myötä. Että nuorena, kun oli 15 ja vähän epävarma itsestään, niin
halusi semmoista tietynlaista hyväksyntää, mutta nyt mä niinku ajattelen sen niin, että jos ei joku tykkää musta, niin mene vittuun siitä. Niin, mutta onko sinulla tullut ongelmia tuossa, koska mulla on tullut vähän niin kuin parisuuden ongelmia omalla tavalla, että mä ymmärrän, että mun pitäisi niin kuin joistain asioista välittää ja olla huolissaan, mutta sitten taas, niin kuin, että mä, kun ei vaan oikeasti, ei vaan välitä ja kiinnosta joistain jutuista, niin sitten niin mä tiedän, että okei, mun ei pitäisi ajatella näin, ja mun ei pitäisi toimia näin, mutta kun ei vaan jaksa kiinnostaa välittää, ja ei vaan jaksa ottaa turhaa stressiä niin tyhmistä asioista jostain. Ei. Eikä sun tarvikaan tommosia miettiä, koska sä oot oma itsesi, mä oon oma itteni, ja ne, jota ne asiat ei miellytä, niin ei ne kuulu meidän elämään. Ne, jotka niinku hyväksyy meidät semmoisena kuin me ollaan, minä, sinä, on, ja myöskin nyt koskee kaikkia muitakin, niin jos ne haluaa yrittää muuttaa sua ja sitä, mikä sä oot ja millainen sä oot, niin ei ne ole oikeanlaisia ihmisiä sun ympärille. Totta kai neuvoja voi antaa, että jos mä näkisin, että sä rupeat narkkaan, tiedätkö sä vetää subunarkkaan tai jotain muuta tämmöistä ääliömäistä sekoilua, niin totta kai mä niinku sanoisin sulle, että lopeta nyt vitu ääliö, se on ihan eri asia. Että sä niinku neuvot, jos sä näet, että kaverilla menee vaikka huonosti, mutta se, että jos joku yrittää muuttaa sua ihmisenä taikka sä, ja sä oot oma itsesi kuitenkin normaalisti ja se ei jollekin kelpaa, niin se ei ole sun ongelma. Ja silloin voi sanoa, että on vääränlainen ihminen sun elämään ja sitä ei tarvita. Niin kyllä myös tietenkin ihmisenä voi kehittyä, mutta mä jotenkin, tai mä yritin miettinyt sen, että mä haluaisin ehkä kehittyä tuossa, että mä niinku jotenkin antaisin tietynlaista enemmän empatiaa. Mutta se on vaan vaikea välittää, jos on vaan vittu kiinni. Tai jos sä vaan välität, se on sellaista tekovälitys. Mä en osaa olla feikki. Sitä varmaan olisi sitä, että mun pitäisi feikisti välittää. Ja mutta sitten kun ei vaan vittu jaksa, ei vaan niin kuin. Ei, ja sitten tässä on myöskin Timo semmoinen pointti, ihan faktahomma on myöskin se, että ihmiset nykypäivänä, ne ei välitä kuin itsestä. Ne kaikki, tosi moni muukin, tiedätkö, että ei niitä. Ei niitä loppuviimein kiinnosta sillä lailla, miten sulla menee tai miten mulla menee tai miten jollain muulla menee. Ne keskittyy niihin omiin juttuihinsa ja mun mielestä se on ihan hyväkin niin. Kaikki leikki omilla leikoillaan, rakentaa semmoista elämää ympärilleen, missä viihtyy ja on niiden ihmisten kanssa, missä viihtyy. Ja mun mielestä se on tärkeää. Mä oon aika samaa mieltä. Tai miksi tää kuulostaa rajulle, mutta miettikää sen, että kun sä kuolet, niin se maailma jatkuu pyörimistään. Joo, ihmiset muistaa hetken aikaa ja laittaa päivitykset 2 seuraavaa päivää. Ja sitten se on siinä, rauhalliset mullat. Ei tarvitse jäädä muistelemaan ehkä teitä. Tai sillä tavalla, että se vaan jatkuu. Elämä, kuolema korjaa, se elämä jatkuu ja se menee näin. Niin se kertoo aika paljon siitä, että oikeasti ihmiset, että se on sitä itsekeskeistä elämää, mikä on ihan hyvä. Me ollaan täällä vaan kerran, meillä on oma elämä. Hirveintä on se, että sä elät tämän yhden ainoan hetken, koska me kukaan meistä ei oikeastaan, niin kuin, tai tietenkin sä voit päättää, milloin sä kuolet, jos sä teet itsemurha, mutta siis, niin kuin, kukaan meistä ei päätä sitä, milloin me lähdetään. Kuolema korjaa meidät kaikki. Se, mihin me voidaan vaikuttaa, on miten sä teet sen ajan, kun sä oot täällä. Just näin. Niin älä nyt vittu vietä sitä aikaa täällä, miten joku toinen ihminen haluaa päättää sun olevan. Just niin kuin, näin. Sä oot vaan sit NPC, non-playable character, niin kuin semmoinen tietokonepelihahmo, jolla ei ole, jota ei ohjaa kukaan pelaaja, jos sä oot vaan sellainen robotti, joka tekee, mitä toiset haluaa sun tekevän. Just näin, ja sitten vielä tuohon menee vähän ohi aiheen, mutta toikin, niin kuin mitä mä oon huomannut, kello eniten niin kuin esimerkiksi, no, jos puhutaan, mä nyt oon ihan niin kuin sillä eri tasolla, millä vaikka niin kuin tietyllä tavalla sinä ja PT Vatanen ja ne ja nää ja noi, että et tota niin kuka vaan meistä tekee mitä vaan hyvää, niin joku äänekäs vähemmistö sinä aina niin kuin vetää herneet nenä. Joo, siis sä voit parantaa syövän, niin joku valittaa, no vittu, et voinut HIV:tä sit parantaa. Niin just kun, näin, just et, näin, just et näin. Oikein on niin kuin, että mä lahjoitan pienen summan joka vuosi hyvän tekeväisyyteen, ja mä oon tehnyt sen viimeiset 10 vuotta 18-vuotias asti. Mulla on siihen syy, mä en ikinä kertonut sitä syytä kenellekään, niin se ei kenenkään mun ei tarvitse tietää sitä syytä, miksi mä teen sen. Mulla on oma syy jo periaate sille. Mulla oli semmoinen tilanne tapahtuma elämässäni, ja mä tein sen päätöksen, tästä lähtien mä teen näin. Anyways, mä en ikinä puhunut tästä varmaan julkisesti, mä ekaa kertaa tässäkin sanon sen. Mä oon 10 vuotta lahjoittanut joka kuukausi hyvän tekeväisyyteen pienen osan siitä, mitä mä tienaan. Joskus se on isokin summa, koska ei ole rahaa ja mä silti annan niin kuin, vaikka rahassa, mitä mulla ei ole. Nyt, jos mä teen, ja mä tuun tekemään esimerkiksi hyvän tekeväisyyttä tuossa live-lähetyksessä seuraavaksi,
maastan kodittomalle ruoan. Joku vitun pelle tekee siitäkin huono juttu. Oh, sä keräät huomioon sillä, tuolla, niin kun, toi on ihan joo, väärin. Joo. Se, kun, just se, niin kun, että hei, miksi et sä vaikka näe sitä sillä, että joku näkee sen, että sä keräät huomioon näin, tai joku voi nähdä sen sillä, että hei, Timo näyttää hyvää esimerkkiä. Miksi et sä katso, kuinka paljon positiivista, kuinka hyvää oloa toi kodit on saanut, kun mahansa täyteen tässä. Niin kuin, että miksi et sä voi ottaa opiksi tästä ja motivoida itsekin, hei, säkin voit tehdä jotain hyvää tähän planeettaan, etkä vaan negatiivista energiaa, vittu, homma, kenet huomioon, niin kuin, se on elämä just sitä, ja sä saat sitä, mitä sä annat, vähän niin kuin, että se on karma. Jos mä oon vähän paskaa, samaa mieltä. Niin sä oot paskaa, ja sun elämässä tulee olemaan paskaa. Mä oon vähän samaa mieltä tuosta karmasta, ja tommoset anna hyvää, saa hyvää, mä en tiedä, onko toi liittyy toi vähän johonkin Hare Krishna, vai mihin vittuun se liittyy, mutta... Mutta tota, no nyt tämäkin menee vähän ohi aiheen, mutta sitten vielä tohon, palaan nyt tuohon äskeiseen tähän, että aina käännetään, niin kun, että vaikka säkin teet hyvää. Mutta yleensä vielä semmoiset ihmiset, ja varsinkin tämmöisellä pienellä paikakunnalla, kun sun niin kun, ihmiset sun ympärillä koostuu paljon niin kun, pitkin maailmaa, ja ne ei ole samoista kaupungeista kuin mä. Ja nyt kun mä oon pienessä paikakunnassa tosi niin kun, näkyvä persona, niin ne ihmiset, jotka ei ole koskaan ollut mun kanssa tekemisissä, ne ei ole koskaan jutellut mun kanssa, ymmärrätkö, niin niillä... on yleensä eniten sanottavaa musta tai mun tekemisistä. Vaikka ne ei ole koskaan ikinä tavannutkaan mua tai keskustellutkaan mun kanssa, niin mua niin kuin naurattaa se, että ne niin kuin kertoo mun asioista tai millainen mä olen, vaikka ne ei ole ikinä sanaakaan jutellut, niillä ei vitunka hajua sitä, millainen mä oon oikeasti. Joo, mä voin sanoa ihmiset, että kukaan teistä seuraajista ei kyllä tiedä ohtaa mitään niilosta. Tai sillä, te olette kuullut tarinoita, vittu vau. Wow. Ja miettikää sama asia tälleen päin. Jos mä kuulisin susta tarinaa tai jotain asioita, mitä joku ihminen on kertonut mulle, mitä sä oot tehnyt. Mm. Aatteletko sä, että mä tunnen, kuinka sä oot ja millainen sä oot? Sen mä tiedän vaan susta tarinan. Elikkä miettikää nyt tietenkin, jos sä oot värikäs hahmo, niitä tarinoita on vielä enemmän ja niitä vielä väritetään entuudestaan. Mutta ei se mua haittaakaan kyllä. Ei, se on koska huomioon. Koska niin kuin mä sanoinkin, että ei niillä ole vaikutusta mun elämään. Ihan niin kuin siinä mielessä. Mua ei haittaa se, eikä ne vaikuta mun niin kuin arkeen millään tavalla. Niin kuin mä sanoin, että jos joku pieni porukka jossain haluaa jossain, tiedätkö sä, paheksua Niiloa, että niin mitä sitten? Sinähän paheksuu. Niin. Se on ihan kiva tietää, että on tehnyt jotain oikein, tiedätkö, että jos niiden aineen keskustelu on ihan se vittu, mitä mä oon tehnyt jotakin oikein tai väärin, niin teki sitten jotain, saatana, voisi kertoa omista jutuista. Kannattaa myös kokeilla joskus ihmiset, jos te... ajattelet, että vaikka niillä on sitä pahaa tai että se on tehnyt jotain tyhmää. Menkää sano sille. Mä lupaan teille, että jos sä menet sanoa Niilolle jotain, että vittu sä oot tyhmä Niilo, kun sä teet täällä, sä oot ihan vitun ääliö. Mä lupaan sulle, että Niilo ei lyö sun. Mä lupaan. Jos sulla on pokkaa mennä sanoa tolleen Niilolle, mä luulen, että se ostaa sulle kebabin. No mä ostan vaikka kaksi siis kebabia. Ihan oikeasti, Niilo on tällainen, jos sä, toki jos sä menet tönimään sitä tai haukkuu sen muijaa, niin jos sorry bro, mutta se on sun omat hautaiset siinä vaiheessa. Mutta jos sä menet sanoa silleen, että Niilo, mä haluan sanoa mun mielipiteen susta, ja mun mielestä sä oot ihan taas pelle, mun mielestä toi on vitun väärin, mitä sä teet. Sanot, niin kuin, sulla on oikein sun oma mielipiteensä, ja jos sä sanot sen tälleen Niilolle, mä luulen, että kukaan, tai aika harva ihminen on ikinä sanonut tälleen Niilolle, Niilo on silleen, että jumalauta, että okei, hei, no, siisti juttu. Mä, joo, niin kuin, kyllä ehdottomasti. Ei se sua vedä pataa siellä, se olisi niin kuin ällinen, että wow, että niin, sulla on munaa. Näytä sun kiveksi, mitä sä oot noin kasvattanut. Noin täytyy olla niin kuin, dude, what the fuck. Niin, ja sitten vielä se, että jos siihen on niin kuin perustelut sanoa se mulle, niin mä mielellään kuulisin se. Niin. Mut kun monesti niin kuin, ei ole mitään muuta perustetta muuta kuin se, että mun naama voi ärsyttää jotain. Tai sitten se, että niin kuin, jos mä oon jostain asiasta, mä sanon näin, tai no, kun mä en ole millään tavalla ylimielinen, ainakaan omasta mielestäni missään määrin koskaan ja missään asiassa, koska mulla ei ole. Mun mielestä kaikki ihmiset, mä kohtelen samalla tavalla siivoja ja pankinjohtajaa, ja mulla ei ole mitään, miksi mä olisin ylimielinen. Mulle on kaikki aivan samalla viivalla. Mua ei kiinnosta pätkääkään, mikä sun titteli on tai kuka sä oot. Mä näen sut ihmisen aina. Mä allekirjoitan ihan kaiken. Mä tunnen Niilon oikeassa henkilökohtaisesti vuosia takaa, ja Niilo on just tällainen. Niilo tulee huoneeseen paikkaan. Kuunnelkaa tää. Sä, kuinka moni teistä tekee tälleen? Sä menet paikkaan huoneeseen bileisiin juhliin tapahtumaan kuntosalille. Tiedätkö mitä Niilo tekee ekana? Haluatko kertoa Niilo, mitä sä teet ekana? En mä muista. No sä et ymmärrä tätä, koska sä teet sen sun käytöksestä. Automaattisesti, niin. Sä meet ja kättelet jokaista, moi mä oon Niilo, hei, mikä sun nimi on, mä oon Niilo, hauska tapahtuu, ei, sulla on iso lihaksi, hei, vittu, mikä hauiksi, mä oon Niilo.
niin Ilo menee ja kättelee se koko huoneen läpi ja tutustuu kaikkiin. Niin. Teetkö sä itse näin? Et. Koska jotkut ihmiset tekee oikeasti näin, ja se on erittäin hyvä käytöstapa. Niilolla on oikeasti tosi hyvät käytöstavat, kun sä oot sen kanssa kasvotusten. Niilo voi olla vähän kyrpä, että se välillä vastaa sun WhatsApp-viesteihin, vitun homo. Meni vähän aikaa vastata, kun oli vähän kiireet. Mä laittelin Niilolle kaikki viesteihin. Niilo, mä oon vitun vihainen sulle, miksi et vastaa mun viesteihin? Ja mitä vastausta tuosta kuukauden päästä? Niilo, voi vitun homo, milloin sä soitat mulle? Mut siis... Joskus, niin kuin me puhuttiin, joskus on kiireitä ja pitää selvittää omat jutut ja omat murrot eka kulho, aina kun voi auttaa toisten murrojen keräämisessä. Että... Se on juuri näin. Ja Niilo on auttanut mua ihan helvetin monessa asiassa, että joskus olin jopa ilman rahaa ja mä olisin, ei vittu, mä tarviakin parista euroa, niin Niilo laittoi mulle 5 minuutin sisällä rahaa tilille. Sekin totta oli kai, niin kuin... ja ystävät on sitä varten, että niitä autetaan silloin, kun kyllä voidaan. Ja niin kuin, mä oon huomannut esimerkiksi sunkaan sen, että tota, niin, ja monen muunkin tässä esimerkiksi Kohosen Toni on ollut yksi, joka on hyvin hienosti ollut mukana, ja kaikki muut tämmöiset ihmiset, niin mun mielestä on ollut hieno puhaltaa niin yhteen hiileen, ja just toi, että mä en ole koskaan, esimerkiksi nyt kun mä jeesasin sua tuossa yhdessä hommassa, niin mä en, niin kuin, kun mä tiesin, että se tuli sulle hyvä diili, niin mä en niin kertakaan miettinyt, että mun olisi kuulunut saada siitä jotain, koska... Niin siis, mä pikkusen backuppaan, Niilo puhuu nyt asiasta, josta... tosi isosta avusta, mitä hän on tehnyt. Siis niin kun, ei puhuta 200 euron lainaamisesta, vaan niin kun jostain paljon merkki. Tosi isosta jutusta. Jatka vaan. Niin, kun moni kysyi mulle, että miksi sä niin kun teit noin kiltin tempun testolle, että miksi sä itse halunnut sitä vaikka vähän niin kun rahaa itselleen. Mä sanoin, että miksi vitussa mä olisin ottanut, että se on teston juttu ja en mä siinä niin kun häviä mitään. Mulla on ihan sama, vaikka testo saisi 500 000 viikossa rahaa. Ei se ole multa pois millään tavalla. Että ei mun tarvi sitä niin kun hyötyä. Jos mun kaveri onnistuu ja se pystyy tekemään jotain, miksi vitussa mä olisin siinä välissä imemässä jotain rahaa, kun ei se, on, niin kun, ei se multa ole pois. Niin ja no siis... Sä tiedät itsekin, kun sä teet tolleen mulle, niin mä oon täällä heti vastassa. Että jos no mä oon huomannut sen. Että mä oon vähän silleen Niilolta sit se, että sä hirveän harvoin osaa itsesi kysyä apua. No se ei tarvi apua, Niilo pärjää niin hyvin omillaan, mutta mä oon just silleen, että jos Niilo pyytää, niin okei, mitä ikinä se on, jos mä vaan kykenen sen auttamaan, niin... Näkyyhän se tässä uudessa yrityksessä elämysristeilyys. Mä pistin sulle yhden viestin tästä, oot kiltti, vaan pieni mainos siitä, niin siellä olit sinä ja molemmat mellu sää. Teki molemmat, tiedätkö sä, postauksen siitä. Ja nyt esimerkiksi tämä podcasti tietyllä tavalla palvelee myöskin sitä, että mä sain kertoa, mikä se homma on. Ja milloin se arvonta muuten oli? Eikö se... 15.6. No niin. Eli ihmiset, jos te käytte seuraa elämysristeilyjä, niin pelkästään seuraamalla sitä IG-sivua voitte niin voittaa. Miten se oli yhden illan tuolla? Yhden illan risteily, joo. Siis, eli elämysristeilyt. Vittu, kun mä muistan mun oman yrityksen Instagram-sivua. Se näkyy tässä ruudulla, älä huoli. Okei, hyvä. Niin, menette sinne, seuraatte tuota Instagram-sivua ja voitte voittaa sitten itsellenne semmoisen VIP-risteily. Siellä on juomat, ruua, kaikki vimpan päälle ja pääsette merelle ottaa aurinkoa, paljuun, saunaan, ryppään, tekee mitä huittaa. Pitääkö pillu tuoda itse vai tuleeko se elämysristeilyn kautta? No, se on harkinnassa vielä. Tiedätkö, sä voisit tehdä, pitäisi tehdä todellakin semmoinen kuin VIP-elämysristeily. Sitten teillä olisi joku 5 hyvännäköistä tarjoilijaa naista siellä. Koska... Joo. Kyllä meillä no, semmoinen ihan... tässä on, että mehän räätälöidään paketti asiakkaat. Että jos sinne tulee joku Mauri, tiedätkö, jostain on Microsoftin joku, tiedätkö, virkkari, henkilöstöpäällikkö tai joku muu perkeleen pamppu. Se nyt todennäköisesti haluaa sinne vähän hyvää viiniä ja juomaa ja ruokaa. Mutta sitten taas, jos tulee testotimon köyriä, sinne halutaan 5 alastonta naista, niin järjestyy. Ei mikään ongelma. Nice. Että sinne räätälöidään jokaiselle asiakkaalle sen mukaiset tarpeet, että sinne saa fine dining koki, jos on, taikka jos haluaa joku oikeasti laittaa rahaa haisee, joku iso yritys haluaa sinne vaikka jonkun laulajan, niin me järjestetään sinne, tiedätkö se bändi? Oi, toi on muuten kova, ja se kannelaista, että se vähän, ai niin. Vittu, toi olisi muuten, siinä olisi kyllä bileet, huhhuh. Tiedätkö sä live-musiikkia, sinne saa, niin kuin kaikki artistit tulee varmasti, jos on niin kuin vaan, jos on joku firma, jolla on maksukykyä, että se on ihan sama, onko se risteily 2 vai 6 vai 8 tonnia, tai vai 10 tonni, ei se tunnu jonkun ison firman virkkarikassa missään, niin me saadaan sinne fine dining kokkia, live-musiikkia, en tiedä, onko se Arttu Viskari vai ketä näitä nyt Suomessa on tämmöisiä, jotka voisi tulla tuonne vähän rämpyttään, skittaa ja laulaa, niin kyllä me pyritään järjestämään kaikille semmoinen elämys ja semmoinen ilta, että niin kuin saa rahalleen vastinetta, ihan mitä vaan. Joo.
Toi on kyllä tota... Kyllä tuosta on niinku heti ideoita saa aikaiseksi. Paljon, ja sitten tämmöiset kaikki pokeri, että jos täällä on paljon ihmisiä, jotka tykkää nettipelejä, mikä se oli se sivu, mitä säkin... Ponusetuko se oli? Toi on kyllä siisti juttu. Mä itse asiassa innostuin nyt tästä niinku... Jos mä olisin Suomessa, niin mä olisin varmaan, mä sanoin, mä olen niin innostunut nyt tosiaan, että jos mä olisin Suomessa, mä olisin heti jälkeen jotain kesäbileitä, että okei, nyt on niin kuin. Niin, jotkut... ja just tämä, että sit meillä on siellä mahdollisuus myöskin tehdä esimerkiksi jotain pokeri-iltoja, joku, mieti kuinka kiva versus tämmöinen baari, sä oot baaris pelaamassa pokeriin, me järjestetään sinne pokeripöydät, jakajat, kaikki vimpan päälle, mä ajetaan se lautta merelle, siellä pääsee saunoon muuta, mieti kuinka kiva siellä pelaa pokeria, niin kuin esimerkiksi pokeriammattilaisten pitää joku pieni turnaus. Joo. Että onhan siinä niinku mahdollisuuksia tehdä mitä vaan. Mitähän me sitten puhuttaisiin tai hauskaa vielä? Ei, mulla on tässä muutamia kysymyksiä. Mä oon kysynyt tämän saman kysymyksen monelta ihmiseltä nyt. Mä vaan haluan sulta, jos tulee jotain uusia perspektiivisiä vastaan. Joo. Jonkun uuden jutun. Sä joudut autiolle saarelle, niin saat valita 3 asiaa, jotka saatat mukaan. Ja tässä skenaario on se, että se on jokseenkin iso saari, siellä ei ole elämää, siellä... Sä et saa ottaa mitään satelliittipuhelinta mukaan. 3 asiaa autiolasaarelle, mitkä sä otat? Mä ottaisin vain yhden asian. Mä ottaisin se toivomuslampu, mistä tulee se pyhä henki. Mä sanoisin, ei, sä et kusetta. Sä et, joku yrittää salille sisään. Jätkät! Ottaisin meillä reenaa. Miettä sitä reenaa. Katsotaan, mä pidän podcastin loppuun testotimonkaan, niin mä tsiikaan ne sitten teidän kortit. Hyvä. Niin. Et sä kusettaa. Sun pitää oikeasti nyt miettiä, miten sä selviit. Millä sä selviit? 3 asiaa. Kauan siellä pitää olla? No ehkä loppuelämä. Että sä vaan joudut sinne. Et sä, mitkä sä otat? Sä joudut tuonne autiolle saarelle, niin et sä voit ottaa hirttosilmukaisesti, että sä viihdy siellä yksinäsi. Mutta no. Mut saako sinne ottaa, niinku, mutta tiedätkö mä mietin, tässä nyt tulee vähän tämmöinen monimutkainen kysymys, että kuinka paljon sitä ruokaa saa sinne viedä? No et sä, sanotaan, että ruokaa ei saa ottaa mukaan. Ei vittu, kyllä äkkiä tulee nälkä. Siis selviytyy, sun täytyy selviytyä. Siellä aivan, merta, niin, siellä on merta, siellä on saari, niin. Onko siellä mitään eläimiä, mitä metsästä? No sanotaan, että se on sellainen Tom Hanks-tyylinen saari, Castaway-tyyli, että siellä saattaa olla jotain vittu rapuja ja ehkä joku vittu lintu jossain. Lintu ei varmaan voi olla autilla saarella, mutta tota, ajatellaan, että siellä on niin kuin jotain ötököitä just, että se on jotain pieniä juttuja, että ei se mitään leijonia nyt ole. Okei, niin. Mä ottaisin ihan tommosen niin kuin vanhan mallin makarovin ensimmäisenä pyssyn mukaan sinne, jos siellä saattaisi tuleekin niitä leijonia. Tai jos niin, saa siellä itseltäkin hengeissä pois. Niin, ja sitten siinä on just myöskin se hyvä puoli, että sitten kun rupeaa olemaan nälkäkuolema ja katsoa jano, ettei vitti tarvitse kärsiä, niin saa sitten losauttaa itsensä tuonne banjo-osoittaan taivaan isän luokse. Mutta tota, no makarovi lähtisi tietenkin. Mä ottaisin mun koiran kyllä sinne, koska se on mulle niin rakas. No toisaalta toi on aika hyvä. Niin, sä saat seuraa, sä menet hulluksi. Mutta tässä on tietyllä tavalla myöskin se, että mä haluan suoda mun koiralle loppuelämän 10 vuotta täydellistä elämää, niin ehkä mä en kyllä haluaisi ottaa sitä sinne läkähtyä ja näkeen nälkää. Mä jättäisin mun koiran pois sieltä. En mä haluaisi, että se joutuisi kärsiin siellä. Elikkä makarovi, sitten tota niin... Mut mieti, se koira voisi oppia haistamaan asioita. No se joo, koira on vitun hyödyllinen, se voisi oppia selviytymään, se oppisi pitää seuraa, se oppisi pitää partio, hei nyt tulee joku ääniä, tai se ehkä osaa haistaa jotain. Niin kuin, on siinä sekin, mutta kyllä mä silti skippaan. Mä jättäisin Aatun tänne, mä haluaisin sille loppuelämän hyvää, koska mä en ole mikään selviytyjä sillä, että mä en osaa tehdä nuotioon. Mä tiedän, että se olisi aika lyhyt reissu mulla varmaan. Niin tota, Aatu jäisi kotiin, jos se saisi nauttia loppuelämän. Tää makarovi lähtisi mukaan, sitten mä ottaisin ehkä tota niin kottikärryllisiä jotain rauhoittavia, että menisi vähän lungin, palaa saatana nahkakarrelle, ettei vituttaisi koko ajan. Tässä tulee ripuli vaikka tai jotain muuta, niin ei paskat osuskaan haittaa niin kauheasti. Ja tota, No. Tässä nyt oli aika erikoiset vastaukset kyllä tähän jo, mutta yksi puuttuu vielä. Mä tykkäsin, että tästä tuli vähän ajatuksen se, että se koira tuli mukaan, että se oli uusi perspektiivi. Joku sanoi, että se otti muijansa mukaan. Niin en mä, en ikinä. Se on vittu paha virhe, ota vittu. Ei, semmoista pitäisi. Kelläkö silloin tulee kiukut ja kuukautiset, niin. Vaikka olisi muija tai ei, niin mä en ikinä ottaisi sinne muijaa mukaan. Kato, se olisi 2 kertaa kauheampi se reissu sen jälkeen. Joo. 3. on, mikä mä ottaisin sinne, niin
Oliko se nyt sitten Mersun umpio, kun se on aina täynnä vettä, saatana? Mä oon kuullut tämän jostain. En mä osaa sanoa kolmatta. Mitä, mä haluaisin kuulla sun vastaukset. Sä oot niihin varmaan jo keksinyt vastauksen, niin aina tulee ne sellainen nopeasti. No, machette. Eli joku sellainen iso puukka, millä sä voit leikkaa lehtiä, rakentaa, tiedätkö, ja tappaa kalan tai tiedätkö, sä voit rakentaa sillä ongen, tiedätkö, että machette, sillä saatiin aika paljon aikaiseksi. Sitten mä ottaisin kipinäkivet, koska sytkärissä loppuu kaasu, niin kipinäkivillä sä voisit tehdä loppuelämästä mahdollisesti tulta. Toki siinä menee hetken aikaa opetella, mutta mä oottelen kipinäkivet, ne varmaan niin kuin loppuelämäjuttu, niin kuin isot. Ja sitten joku sanoi, että ottaisi joku filtteröintijutun, että saisi kerättyä niin kuin merestä vettä, mutta sitten taas mä mietin, että jos mä vaan rakennan jotain kulhoja ja kuppeja ja lehdistä aikaisin keräämään sieltä, mä varmaan menisin jopa sillä mieluummin ja ottaisin sitten varmaan joku vitu hyvän pornolehden vaan mukaan sinne. Mutta tässä oli tämmöinen pieni ero, tiiäks, että sä ottaisit tuommoisen niin kuin survivor-kitin sinne, että sä haluaisit pärjää siihen mahdollisimman pitkään. Ja mä luulen, että mun mielestä on kuulostaa vitu hyvän. Ai vittu, pääsee vittuun tästä yhteiskunnasta, noista vitu jonneista, ja tiiäks, että sä olla ihan rauhassa omissa olossaan. No mulla taas toisinpäin, kun mä en tykkäisi olla yksin, niin mä ajattelin, että mä vetäisin sen reissun sit mieluummin tyylillä sillain pari viikkoa kunnolla ja sitten morjes. Joo. Mä en edes yrittäisi mitään. Viimeiset kahden viikon juhlat vaan. Ja niin, just näin, että mä vetäisin mieluummin 2 viikkoa sitten tyylikkäästi ja ei muuta kuin morjes, kun se, että mä rupesin siellä taistelemaan ja selviytyä. En mä jaksa minkään kalojen perässä juosta. Mä ottaisin mieluummin 2 viikkoa iisiä ja sitten lähtisin vielä iisimpään. Mikä on? Niin olla yksi. Tuossa oli kolmas joku tosi hyvä juttu, että se... Mutta Joo, mä luulen, että jos sä pystyt rakentamaan aika nopeasti, oppisit tekemään jotain köysiä ja tälleen. Se on ihan hauskakin juttu. Nyt sulla ei ole vaihtoehtoja. Tämä on nyt sun elämässä, rakennat tähän vittu saaren sun elämässä, niin en mä tiedä, mä olisin sanonut, all right, no eipä tarvii miettiä hirveän, että stressaa turista, että koettaa vaan löytää safkaa. Mutta niin kuin mä sanoin, että sä oot tuolta niin paljon, sä oot tosi vahva mentta, sä voisit ehkä jaksaa, että sulla voisi olla ihan hauskaa yksinässä, mutta mulla ei. Niin senpä takia mä en rupeisi mitään tuommoista niin kuin selviytymiskittiä, mä ottaisin tuollaisen bilekitin mukaan ja se olisi siinä. Ei, kyllä mä oon vaan niin vitun pervo, tiedätkö, eikä ihan oikeasti se kolmas juttu olisi varmaan joku seksuaalinen juttu, niin kuin, että mihin vittu mä tyhjänä itsenä? Siis eikö ihan oikeasti? Niin että... Eikö sä nyt runkkaamalla voi itseäsi tyhjentää? No, jos mä sanon, että mä oon pervo. siis, joo, runkkaamalla tietysti, mutta niin kuin, vittu, en mä tiedä, kyllä se joku juttu pitäisi olla, tiedätkö? Tiedän. Jotain siellä, jota tuollaista tarvitsisi. Mulla tulee hyvä Ei, nyt mä tiedän. Mä ostaisin sen ihan törkeän kallin seksinukeen, koska se mä voisin nussia ja mä voisin leikkiä sellaisen mielikuvitusleikkiä, niin kuin Tom Hanks, että se olisi niin oikein. Mä voisin puhua sille ja no niin, hei, haluatko tästä? Niin kuin, mä menisin semmoiseen mielikuvituslasten maailmaan siinä vaiheessa, että selvitys. Sitten se on ihan törkeä porno, tiedätkö? Ja sitten, joo. Ja, hei, mun kokemusten perusteella ne tuntui ihan oikealta pillulta. Onko se kokeilu? On, kyllä. Valitettavasti. Oliko se semmoinen kumitäytettävä vai oliko se semmoinen niin joku... Eikö, se oli sellainen kallis sellainen niin kuin... Puhuuko se? No ei, kun se on vittu nukkenilo. No mutta jos siinä on asettu kuin moottori, että se sanoo, hyvä Timo, kovempaa. Ei vittu. Syvemmälle, no vittu ei pääse. Ei vittu, kun se puhuisi. Eikö se pointti nimenomaan ole, että sen ämmä ei puhu mitään, se pitää päästä kiinni. Mutta joo. Ehkä se oli outoa, kun sä liikutat sellaista niin elotonta jalkaa, että sä sitten voit vääntää se niin kuin... Okei. Okay. Niin. Jos se olisi ollut sun mielestä se niin kuin hyperkiva, niin sitten pitäisi mennä hoitoon, jos se olisi niin kuin ollut tietysti semmoinen. Joo, kyllä se on semmoinen, niin kuin, että kyllä siinä oli vähän niin kuin... No en mennyt kirkkoon sen jälkeen, mutta melkein meni. Ymmärrän. Nyt tässä olisi yksi... Niin kuin, Sirius-kysymys. Joo. Tietysti tähän varmaan moni asia juttu menee, mutta mitä asiaa kadut elämässäsi? Sä voit hetkenkään miettiä tätä. Me puhuttiin tästä, oliko Tonin kanssa, niin kuin, että mäkin olen tehnyt paljon virheitä ja tyhmiä asioita, mutta sitten kun niistä on aina oppinut, että jos mä saisin peruuttaa jonkun jutun, niin no, ehkä vittu noin Amsterdamin polttarit olisi voinut. Se Amsterdamin reissu meni vähän... Tai ei se niin kuin vähän vituiksi, vaan niin kuin täysin vituiksi. 100-prosenttisen vituiksi. Ja se ehkä oli pari vuotta vähän epämiellyttävämpää aikaa. Mutta siis niin kuin, ehkä se on ainoa asia, jonka mä niin kuin kumittasin elämästäni.
Mä sanoisin näin, että jos ollaan ihan rehellisiä, nyt saattaa olla, että joudut vähän editoimaan tätä videoa, kun mä rupean tässä selittää ja pähkäilemään. Mä voin blurraa tiettyä kohti piip sitten. Katsotaan kuinka monta piip kohtaan tulee tää kohta. Mä yritän pysyä niin sellainen suht kaidalla tiellä, että en mäkään tänne halua kaikkea höpöttää, mutta... Mutta tota mä en niinku vaihtaa sun elämästä mitään. Mä en kadu mitään, koska moni asia, jotka on tapahtunut mun elämässä, jotka on ollut niin sanotusti huonoja asioita, niin ne on tietyllä tavalla poikinut jotain hyvää sit mun elämää. Et sen takia mä en niitä kumoisi, koska mä en usko, että mä en ole missään niin sanotusti hyvässä tai tässä asemassa, kun en mä ole missään vitua. Mä oon persaukinen yrittäjä niin kuin kaikki muutkin, tai moni muukin. Ei mulla ole yhtään sen enempää kuin muillakaan, mutta se, että nyt mä teen töitä, mistä mä rakastan. Mä oon yrittäjä, mulla on oma kuntosali. Mä saan olla padelihalli, niin kuin, mulla on padelhalli. Mä saan tehdä semmoisia asioita, mitä mä rakastan. Ja mä uskon näin, että ne virheet ja ne semmoiset tietynlaiset, niin kuin, mitä voisi vaihtaa pois, mitä mä en vaihtaisi pois, niin ne on ollut niitä triggereitä, semmosia rohkeuden antajia ja eteenpäin viejiä, mitkä on vienyt mut siihen pisteeseen, että mä oon uskaltanut ja halunnut ja vähän niin kuin jopa pakosta ruvennut tekemään näitä asioita, mitä mä rakastan. Eli ilman näitä huonoja kokemuksia, mä käänsin ne hyväksi, niin mä en olisi päässyt tekemään näitä asioita, mitä mä teen nyt. Ja sen takia mä haluaisin kumota niitä pois, koska jos kaikki olisi mennyt niin kuin aina tosi hyvin, mä en olisi ensinnäkään, koska virheet onnistumisistahan ei aina opi. Onnistumisista harvemmin oppii niin paljon kuin virheistä. Kyllä. Ja virheistä, koska kun sä teet elämässä virheitä, jos sä osaat ne käyttää niin kuin oikein, ja sä osaat ne virheet käyttää sun voimaksi ja ottaa niistä oppia, niin ne on sun elämän parhaita paikkoja kasvaa ja kehittää itseäsi myöskin sitten monellakin tavalla. Ja tästä syystä mä en myöskään, mulla ei ole semmoista asiaa, mitä mä kadun, vaikka ne on jotkut, mitä mä oon tehnyt, niin ne ei välttämättä ole niin kuin ollut niin kuin maailman hienoimpia, kivoimpia ja parhaimpia juttuja, mutta ne on tuonut mulle silti jotain kautta kuitenkin maailman kivoimpia ja parhaimpia juttuja. Joo, mullakin oli, pitäisikö ei toista näistä, josta voisi puhua, mutta mä tunnen yhden ihmisen, joka oli tehnyt aika pahoja asioita, tai siis en tiedä onko tehnyt, mutta sanotaan näin, että hänet tuomittiin. Ja niin kuin kävi istumassakin siitä sitten ja pitkän ajan. Ja hän sanoi mulle vaan sitten, niin kuin, että tiedätkö, yli 10 vuotta istunut. Niin sä vaan sanoit, että silti hän valehtelisi, jos sanoisi, että ei olisi kannattanut. Niin kuin, että se ei pelkästään sanonut sitä, mitä se sai, teki ja touhus ja rahaa ja kaikkea kokemuksia näitä, vaan se, että sitten vähän niin kuin haistot on, mitä sä sanoit, että se on myös näyttänyt sille, mitä se elämä on, ja sitten se pystyy nykyään elämään sitten täysin toisenlaista elämää, kunnollista elämää ja näin. Että se sanoi, niin kuin, että tavallaan mitä mullakin on, kun mä sanoin, että en oikein poistaisi mitään, niin tyhmimpiä juttuja, mitä mä oon tehnyt, on ehkä jotkut päihdekokemukset. Niin kuin. Tämä on idioottimaista, on ihan rehellisiä. Mutta jos mä en olisi ikinä kokeillut niitä, kun mä oon se tyyppi, joka haluaa kokeilla kaiken kerran, niin jos mä en olisi ikinä tehnyt niitä, niin se kutkuttaisi mulla. Mä en saisi rauhaa siitä. Kyllä. Niin jotenkin vaikka on mokailu, niin sit ehkä tyhmi juttu, mitä sä oot tehnyt, sä mokaat ja sanot, että tää ei ole hyvä juttu, sit sä teet sen uudestaan, niin se on ehkä semmoinen, mitä mä lähtisin katumaan sitten. Niin just sä oot oppinut siitä sun mokasta. Mm. Ja ne on sit sellaisia ehkä, mitä niinku kumittaisi pois elämästä. Mut kyllä mä sanon näin, että just kaikki virheet ja mokat elämässä on siinä mielessä helvetin tärkeitä, koska ne on parhaita ponnaisurautoja ja niitä itsensä kehittämistä tämmöisiä niin kuin tämmöisiä niin kuin opettavaisimpia juttuja on nimenomaan ne mokat. Et jos sä teet jonkun jutun ja sä onnistut siinä, niin et sä siitä opi. Mut jos sä teet sanotaan näin, kun sä sanot, että sä voit onnistumisista, sä et opi. Heitetään nyt ihan teoreettisesti, vaihtaa vaikka kehorakennuskisoihin. Sä menet kisaamaan, sä teet dietin, kaikki sujuu kun rasvattu, ja sä voitit, jee, okei, okay, wow, no tää oli tällaista, okei, okay, sä meet uudestaan, sä voitat. Antaako sulle lisää tietoa, taitoa ja kokemusta mitenkään? Eikö mä vaan tein tolleen, mä vaan voitin. Kun se, että sä epäonnistut, sä et pärjää, sä tulet vetisenä, sä tulet läskinä, sä tulet liian tyhjänä, mitä ikinä. Sitten tajuu, mä tein näin ja mä reagoin näin, nyt mä opin, mä en enää toista sitä virhettä. Just näin. Et se tavallaan, että jos kaikki vaan tulee ja onnistuu ja sulle annetaan tosi nopeasti, niin se saattaa vaikuttaa siltä, että sä osaat, mutta oot sä oppinut ja tiedät siltä, niin ei välttämättä. Joskus ei se, välttämättä. Niin se virheitä tehnyt, niin sillä on sitten ehkä enemmän tietoa väärässä, mutta niin kuin ymmärrystä asiasta, miten ne asiat menee.
näistä asioista on ihan turha niin kuin jutella just joidenkin kanssa sitä virheiden tekemistä, koska ne ei välttämättä sitä opi, mutta ne, jotka sitä oppii, niin ne oppii sitä parhaiten. Siinä mielessä just, että tota niin, niin, joku ei halua edes oppia ja kääntää sitä asiaa voimavaraksi. Niille ei voi mitään. Joo, on vaan niin yksinkertaisia ja tyhmiä, että ne ei edes halua niin kuin oppia niistä. Mutta ne, jotka haluaa, niin se on paras paikka tehdä se muutos ja paras paikka saada sut itse ajattelemaan asioita eri tavalla, eri kantilta. Kannattiko tämä? No ei se ehkä kannattanut. No pitäisikö tehdä asioita toihin? No ehkä kannattaisi tehdä. Ja surullisinta on se, kun joku tietää, yeah, ja sitten ei niin kuin ne tietää se, just niin kuin sanottu, että ne ei halua hyväksyä sitä muutosta. Okei, sitten 3 nopeata seksiin liittyvää kysymystä. Anna tulla. Ilman analiseksiä vai ilman oraaliseksiä? No voi vittu, ihan päivänselvä homma. Ilman oraaliseksiä. Eikä perseeseen saa panna? Siis perseeseen pitää panna. Niin, että sut viedään, että sä et enää ikinä saa bloukkua tai sä et enää ikinä saa persettä. No, siis mä ottaisin, bloukkua ei tarvitse saada enää ikinä. Sä oot ensimmäinen, joka sanoo tämän. Sä oot ensimmäinen. Jos persereikä vietäisi kokonaan pois, niin mulla loppuisi seksiharrastaminen siihen. Ei enää koskaan tarvitsisi panna. Mä en oikein ikinä. Sussa on jotain vikaa. Ei, kyllä, siis mä oon tehnyt sitä vittu varmaan useamman ihmisen kanssa kuin sinä vittu, kun mä voin lähteä tohon skabaan kanssa. No voi vittu. Mut siis mä sanon sitä, että mä en niinku, ei se oo mulle niinku, mä tykkään siitä, että mä oon laiska. Mä oon vittu laiska sängyssä. Mä tykkään vaan makaa selällä ja muuttaa suihin ja se on niin kuin, ja pompe siinä päällä. Mä en saaksi niinku panna lantiolla, mä vaan otan käsillä kiinni ja rukutan muijaa tämän käsillä. Sä niin kuin lukkaat itse siihen muijaan, niin sanotaan. No joo, mutta kun mä oon niin vahva, tietysti nää tumpuilla jaksaa kyllä heiluttaa, ravistella viskoa muijaa. Että ei tarvi niinku käsillä ja lantiolla tehdä sellaista isoa liikettä, kun kuluttaa hirveästi kuntoon. Mä vaan no ei se nyt sulla niin kauhean iso liike, että sä voisit tehdä sitä lantion liikettä. Se nyt on... Niin, no sen takia mä jaksankin käsillä nostaa se sentin ylöspäin. Se ei kauhean pitkään, toi, tiedätkö sä, mäntää vaadit tuo homma. Mutta kyllä mä olisin ehdottomasti ilman tuota suikkaria, koska niinku, kyllähän jo se... Jos persereikä jää saamatta, niin se jää ihan puolitiehän se homma. Mä en edes olisi ikinä semmoisen naisen kanssa, jolta ei sitä saa. Se olisi heti. Ja sen takia, jos mä ajattelisin näin, niin kuin, mä en ole käynyt koskaan treffeillä, enkä käykään, enkä haluakaan käydä. Mut niin, niillä on vaan nussi. Niillä on me treffeille, niillä on vaan panee. En mä tarkoita sitäkään. Mä en nyt pane ketään. Mulla on ihan semmoinen tilanne, että mä en niin kuin haluakaan mun yhtään ylimääräistä naista mun elämään, mutta sanotaan näin, että ensimmäinen kysymys, jos mä olisin vaikka Tinderissä, niin mä kirjoittaisin yhden kysymyksen, ja mä kirjoittaisin sen kysymyksen ihan vaan siitäkin syystä, että se blokkaa heti ne, jotka ei ymmärrä mun tyylistä huumoria, mutta samalla se blokkaa ne, jotka ei voisi olla mun naisia. Eli mä kysyisin ensimmäisenä, jos joku normisti mies kirjoittaa, moi, mitä sulle kuuluu, ja haluaisitko sä käydä syömässä, ja mitä bla bla bla. Mä kysyn heti, jos multa kysyttäisiin, mä kysyn, että otatko sä perseeseen? Jos se sanoo ei, mä tajuan, että okei, no se ei ole mua varten kahdesta syystä. Se ei ota sinne, ja toinen syy on se, että se ei ymmärrä mun huumoria, että mä heitän noin tommosen suoraan ja härski. Siis siihen jos vastaa, että vittu, hahaha, näin on, niin sitten on mahdollisuus jatkoa, tiiäksä. Että se niinku ymmärtää edes mun huumori. Tiedätkö, mitä mulla, minä ja Melissahan tutustuttiin Tinderissä. Melissan profiilissa luki, että haistakaa paska kaikki miehet, mä en todellakaan halua ketään miestä. Tai jotain tällaista niin oikein niin sellaista miesvastasta. Se oli, Melissalla oli sellainen vaihe, että se oli vähän niin kuin saanut tarpeeksi miehistä. Joo. Ja mulla luki, että on muuttamassa pois Suomesta, jos haluat pitää hauskaa, ota yhteyttä. Joo. Ei, musta sä et saa parisuhdekumppanita tälleen. Ja meillä oli molemmilla se niin kuin haista vittu. Ja sitten me niin kuin matchattiin siitä, että me aloitettiin, mehän oltiin vaan aluksi kavereita siis pitkän aikaa siinä, mutta sitten lipsahti. Lipsahtiko, mitä se lipsahdus tarkoitti? Oliko se niin kuin... Meillä oli kivaa vaan aluksi. Me vaan hengattiin. Se oli semmoinen, niin kuin, sellainen tilanne, tiedätkö, niin kuin, että kun mä olin lähdössä pois Suomesta muuttamassa myös kaikkea siinä jo, niin kuin, että en mä nyt voi aloittaa mitään suhdetta. You know, mutta meillä oli hauskaa. Mm-hmm. Mä aina silloin täällä me polteltiin tai näin. Sitten väliin nukuttiin yhdessä samassa sängyssä ihan kavereina, joka oli ihan fine. Sitten joskus mä aamulla sitten heräsin ja mä näin sen perseen siinä, mä vaan... Okei, mun on pakko koskea vähän, ihan pikkusen vaan hiplaa sen. Sitten mä tajusin siinä vaiheessa, että voi vittu, se on kyllä menoa nyt. Silloin mä tajusin, kun mä hiplasin, että se hanuri siinä, että ai saatana. Sitten me oltiin menossa mökille siinä
viikonloppuna mellun kaverin mökille ihan kavereina mielessäni, jota siellä sitten tein mun muuvit. Oliko siellä ekat jumpat siellä mökillä sitten? Joo. Oi, siellä oi, oi, ihan, ihan niin kuin, sä miettikää nyt tämän tilanne. Joo, mä menen hyvänäköisen muijan kanssa ihan kaverin mielessä viikonlopuksi mökille. Testotimo on menossa testoissa hyvännäköisen muijan kanssa kaverin mielessä mökille. Ihan sattumoisin oli lompakossa kortsoja ja Viagraa. Söitkö paljon Viagraa? Eikö siis, mä en ikinä, mä ainut milloin mä käytän Viagraa on just toi, että mä oon niin kuin ihastunut tyttöön. Ja siinä mulla tulee se jännitys, tiedät sä. Että vittu, mä tykkään tässä, mä en saa mokaa. Ja sitten tulee se, että tätä saa mokaa. Niin mulla ei ikinä ollut erektiongelma, mutta silloin mä aina nappaan, että okei, no ainakin saa ehkä 0,5 senttiä lisää, että sitten se on niin 10,5 senttiä. Haluatko kuulla hauskan tarinan erektiongelmista? No kerro. No mullahan sitten niitä on kanssa ollut jonkun verran sillä, että jos mua jännittää, tiedätkö, niin mulla on ollut niin joka naisen, no mä en ole kauheasti harrastanut seksiä, mulla on vaan muutama seksikumppani, mä kasin velinen mies, mutta ollut tässä elämäaikana, mutta mä tiennyt aina sen, tiedätkö, että mua kun jännittää, niin ei toivoakaan saada munaa pystyyn. Ei toivoakaan, koska se on jotenkin sellainen mentaalipuoli, tiiäks, että se eka kerta tiiäks, aina jännittää niin paljon, että ei toivoa. No mä sitten yksi kerta mä lainasin yhdeltä mun kaverilta, joka on halvaantunut semmoisen erektiolääkkeen, semmoisen kaveriekti, joka injektoidaan tuohon munaan. No sitten mä testasin, että se toimii ja ei mitään ja näin. Ja sitten yksi kerta oli vähän kiire käyttää sitä. Mä en ollut kauheasti lukenut ohjeita siitä, mä menin koko ruutan sitten ja mä menin sitten. Mä käyn vessastossa ja otin sen lääkkeen mukaan ja löin sen tuohon mulkkuun. Ja sitten siinä ohjeessa oli näin, että kun se pistetään tuohon tyveen näin, niin sitten pitäisi niinku mulkkua tällä puristella ja hieroa, että se aine leviää sinne kunnolliseen vehkeeseen. Ja no, mä kiireellä siinä vessassa sitten muka kusella, niin tökkäsin sen vaan munaveri housut ylös, mä kerennyt paljon puristella ja hieroa. Ja siinä mä tajusin, että nyt rupesi vähän tapahtuu jotain ja mä menen pelipaikalle vielä housukinttuun ja vittu se aine ei ollut levinnyt kunnolla. Niin ensimmäinen kyrven puolikas seisoi niin kuin, tiedätkö, ylöspäin ja loput roikku, tiedätkö, tällainen näin alaspäin. Semmoinen, että ensimmäinen puolikas oli kivikova ja siitä semmoinen ihan lörppökeula. Mä olin sillä lailla, että ei vittu oikeesti, mitä tässä tapahtui. Se oli niin noloa, tiiäksä, kun se terskakin oli semmoinen, kun olisit jossain avannossa käynyt. Tiiäksä, että ensimmäinen pätkä oli ihan kivikova ja loput roikkuu alaspäin. Siksi kun niillä on muutenkin sellainen porkkanan muotoinen muna. Että se on niin sellainen hyvästä paksu. Joo. Mulla on taas tatti. Sulla on tatti taas, sulla on iso nuppi ja sitten, joo. Mä tiedän. Mä oon nähnyt sun munan, Timo. Hienoa. Sitten mulla on käynyt se saman lääkeen kanssa, että tuli tämmöinen pitkittynyt erektio, priapismi, vai miskä sitä kutsutaan vittu, ja ensihoitona. Sitten mä rupesin googlettelemaan, kun mä löin sit just koko torveesta meisseliä, mä ajattelin, ei saatana nyt. Siis kauan sen kesti, kun eikö se tule niin minuuteissa, kun sä lähtee? Minuuteissa tulee, joo, ja sitten sen pitäisi kestää se pari tuntia, se seisokki. Mä löin sitä, katon vähän yliannostuksella sitten, ja sehän kesti sitten 6-7 tuntia se tondari, ja mulla rupesi mutteri jo sinertään, siinä katsoin nuppi menee siniseksi, ja sattuu niin vitusti, ja mä rupesin katsoa googlettaa sitten niin kuin ensihoito-ohjeita, että mitä tämän pitäisi tehdä, ja no ei mitään, katso, siinä luki sitten, että rupeaa niin kuin, että kylmä suihku ja urheilu, ja mä menen suihkuun, jääkylmään suihkuun, tekee kyykkyjä ja kyrpä pystyssä täysin, ja tällä unohdin satana vessaoveen auki, akka tulee sinne kattoa näin, mitä toi tekee, että mä kyykkään kyrpä pystyssä siellä suihkussa, no. Se oli sitten ensimmäinen ja viimeinen kerta. Mä enää koskaan sitten lääkkeeseen koskaan. Mä ajattelin, että se ensimmäinen viime kerta, kun se muija ikinä oli sun kanssa. Joo, tää on siis ei ollut mikään yhden illan juttu, että tää oli ihan siihen aikaan mun puoliso, että joo. Onneksi sillain oli, niin kuin, tiedätkö, että pitää kauhean hävetä, mutta. Joo. Mulla on samanlainen tarina mun friendiltä. Se oli olisiko ollut Taimasta jossain, ja se oli sitten kanssa tuikkassu. Se oli sitten sanonut, että se oli elämänsä hirveä kokemus, että niin järkyttävä kipu, että se vaan tuli niin isosta onnista, että vaan niin sattumaa, että se oli siikin alasennossa kylmässä suihkussa vaan monta tuntia. Ai vettä, kun muna räjähtää, niin kuin, että ei mitään niin kuin kuvitustakaan, että olisi voi niin kuin seksiä lähteä tekemään. Että se on vissiin aika väkevää tavaraa. Kyllä mä itse tykkään Tadafiilistä eniten. Mä annan sulle niin kuin semmoisen kaveriehtiin joskus, niin tiedät, mikä on väkevää tavaraa sitten. Okei, kai sekin pitäisi kokeilla ja dokumentoida sitten. Dokumentoisi sekin sitten. Oliko vielä jotain hyvää kysyä tähän näihin asioihin? On. No niin, on tullut.
Tissit vai perse? No perse tietenkin. Mun mielestä mulla oli ihan sama tisselle mitään merkitystä, vaikka olisi semmoiset, kun ollaan tiedätkö, 8 vanhalla lihavalla ruondalaispojalla semmoiset ketunen, ei mitään merkitystä, onko silikonit vai semmoiset, ei kiinnostaa pätkääkään, mutta perse on kaiken ajan. Mulla on sama, siis mä oon jopa ollut naisen kanssa, jolta oli tissit leikattu pois, se piti kyllä paitaa päälle, se itse häpäisi niitä, mutta kyllä se perse on se, mistä saa eniten sitä kiksiä, mutta kyllä mä ymmärrän tissitkin. Kyllä mä oon sanonut ehkä sitten sellainen vittu mammapoika tai jotain äitiongelmia tai jotain, en tiedä missä se lehti, mutta jos on sellaiset isot meukkat tissit, niin kyllä mä tykkään, että se niinku, sitten tiedät, niinku laittaa. Juu, semmoinen, niinku, mutta se on vähän sillä, kun sä et pysty tehdä sitä silloin, kun sä nussit, tiedätkö? Niin ei asennot ja sitten se on muuten, okei, voit sä olla siinä hetken aikaa, kun mä vittu leikin tässä saatanut vauvaa ja imen sun tissejä, kun mikä, tiedätkö? Ja sitten mitä sä muijakin? No, okei, no. Räplää niitä sitten siinä, no, okei, onks kiva? Se on vähän semmoinen kanssa, että siinä pitää olla vähän niin kuin, että hyvässä välissä se muijan kanssa. Mutta on tietysti ihan kivat, mutta kyllä mäkin persen kanssa meidän mieluummin. Niin, no nyt tulee kysymys, mihin me molemmat tiedetään vastaus. 55-senttiset kädet vai 30-senttinen kulli? No meillä on molemmilla melkein ollut 55-senttiset kädet, mutta kummallakaan ei ollut lähelläkään 30-senttistä kullia. No ei meillä olisi yhteensä sen vertaa. Ei. Nyt täällä on päivänselvä vastaus. Kyllä siis kellaan nyt, jos olisi 30 senttinen kulli. En mä tiedä, no voihan silläkin nussi, että me pohjaan asti. Mutta vittu mä kyllä, mä niin kuin alkaisin harrastaa vaan jossain saunassa käyty. Mä menisin niin uimahalliin vaan. Niin Juu. En mä siis äkästä ihan siihen itse hommailuun tarvisi, mutta mä haluaisin vaan tehdä, että järjestää jätkien kanssa saunailtoja ja tulla sinne saunaan sillä tavalla. Tiedätkö niin kuin, että niin kuin kaikki olisi sillä. Että ei mua niinku se naisten hurmoaminen sillä niin kiinnosta, lähinnä niinku omien kavereiden naurattaminen, kun kaikki istuu siellä saunassa, tiiäksä, sillä on vähän kädet, sen jälkeen jalat ristis sillä tavalla, kun tytöt, tiiäksä, kun itse seisot siinä kiukaan vieressä, vittu kauhean. Joo, sit sä voit tehdä ohjelmanumerot, tiiäksä, sä tuut siellä saunailta ja kaikki näkee sun muna, joka roikkuu, niin sitten heti numero, sit sä voit olla vaan, no hei, heitä sun nuuskakiekko, katsotaan kuinka pitkälle lähtee, sit niinku. No esimerkiksi. Kyllä mä keksin 30-senttiselle kullille helvetin muuta tekemistä, niin jotka ei liity seksiin. Mä oon samaa mieltä. Mut sit olisi kyllä se ongelma, että ainakin sä meet paskalle, niin sun munas osuu sinne veteen. No niin, se on totta. Sä oot saanut kelaa sieltä sen vaijeriin ylöspäin. Mitäs Timo, onko meillä vielä jotain käsittelemättä tai aiheita? No meillä on 1,5 tuntia tässä alkaa olla höpinää takana. Pitäisikö sun tulla joku kerta ottaa, otetaan minä, sinä ja Toni kolmisteen? Se sopii, se voisi olla vähän semmoinen, tämä on tämmöinen vähän, tämmöinen K-18, tämä täytyy markkinoida vähän sillä lailla, tiedätkö sä, ettei voi pistää. Kyllä ne tietää, kun tulee kuuntele Testo Timon tarinoita, niin kyllä tämä aina tätä. Joo, mutta pissi, pimppi, pyllyreikä ja kakkapissa. Joo, se on totta, mutta kun mulla on osa semmoisia seuraajia, koskilaisia perheenäitejä, kenen lapset käy mun salilla, tiiäksä, jos mä tätä mainostan tätä podcastia, niin mun täytyy varovasti sanoa, että Testo Timo on sitten pikkusen spesiaali, että mieluusti niin täysikäiset katsoo nämä jutut. Joo. Äiti saa olla tässä ylpeä, kun kuuntelee näitä. Kyllä. Teipä siinä, hei ihmiset, rakkaat ihmiset, laittakaa Elämysristely Official seurataan Instagramissa, ruudussa näkyy hänen Instagramilla, laittakaa ehdottomasti Niilon IG myöskin seurantaan. Seuraamalla sitä Elämysristelyä te voitte voittaa itsellenne tapahtuman. Aika siisti juttu. Mun Instagramissa ei paljon urheilujuttuja on nyt tähän lähiaikoina tulossa, mutta yritysjuttuja, normielämä ja Aatun kanssa hengailua, mutta jossain kohtaa rupeaa tulemaan reenivideoita. Olen sanonut joskus, että mä vedän 200 maasta, eikö 200 penkistä, mä tein se. Mä sanoin, että mulla on joskus sali, mä tein se. Mä oon sanonut monta sellaista asiaa tähän urheiluun liittyen, mitkä mä oon toteuttanut. Ja mä myöskin sanon sen, että se päivä tulee, kun mä vedän 400 maasta. 400? Joo, ja sen saa tulla kattoon sitten kyllä. Mä kuvaan sen totta kai, mutta se päivä on tässä, ei ole ehkä tämän vuoden projekti, mutta ennen kuin mä oon 30, mä tuun vetämään 400. Se on aika vitu sairas. Mä oon ihan paska, mä oon siis ihan susipaska vetää maasta. Mä otin 222 kiloa, otiks mä 5 tai jotain. Se on mun paras juttu, mitä mä oon saanut maasta. Kova sekin. Joo, on se, kun mulla on kädet tällaiset T-Rex-kädet, että näin lyhyt käsillä on vaikea vetää maasta, mutta vittu penkki kyllä kulkee, kun liikertaa. No se kulkee. Mutta hei, kiitokset Niilolle, kiitokset kaikille kuuntelijoille, laittakaa Niilon somet seurantaan ja me nähdään heti ensi jaksossa. Kiitokset, näkemiin. Kiitos paljon, näkemiin.